panelistit vois esittäytyä, niin päästään siitä sitten keskustelemaan aiheista. Niin. No niin, eli mä oon Virpelaakso ja asun Hekalla. Olen vuokratoimikunnassa ja sitten luottamusmiehenä ja talotoimikunnassa ja puheenjohtajana, mitä kaikkea mä nyt onkaan. Joku turvallisuusjuttu oli kanssa. Ja olen tosi huolissaan siitä, että miten tämä niin kun, Hekan tilanne. Mä olin siellä kokouksessa ja kuuntelin sitten sitä, että nostavat vuokraa ja eikä niin meillä Vesala-alueella ei ole edes mitään remontteja eikä mitään tällaista. Ja itse oma asunto on niin huonossa kunnossa, että ihmetyttää, että koko ajan vaan nousee vuokra. Ja itse laitoin sitten, mä oon niitä 83% ihmisestä, jotka laittoi sitten siitä luottamusmiehenä vai mikäli niin puheenjohtajan roolissa laitoin sitten niin kuin siitä määräaikaan sitten sen ilmoituksen, että ei meillä nousisi näin paljon. Ne nyt sitten päättävät lokakuun lopulla sitten tämä asia etenee ja vähän pelkään, että etenee aika niin kuin on sanonut. Ja sitten on niin kuin Helsingissä, Espoolla, Vantaalla alkaa olla sama, eli Espoossa niin se on osaketta ne meinaa siellä tehdä. Ja sitten on niin kuin, tämä koskettaa aika kaikkea. On niin kuin myös kiinteistö, ketä nyt omistaa asuntoja ja vuokralla. Tämä ei ole ihan pelkästään Hekan. Tosi laaja. Joo, mä oon Tiina Sandberg, SKP-pääsihteeri, mutta täällä nyt lähinnä sen takia, että mä oon asunut ensinnäkin Hekalla 13 vuotta, toiminut käytännössä koko sen ajan Hekan asukasdemokratiassa, mutta sehän ei ollut ensimmäinen kerta, kun mä Hekaan ja sen asukasdemokratiaan törmäsin, vaan 2006 aloitin työt Asukasliitossa, olin siellä useamman vuoden järjestösihteerinä. Ja siinä tuli sekä niin kuin Helsingin että sitten pääkaupunkiseudun ja laajemmin. Vieläkin muistan kaikki, että Kuopiossa kaupunkiasuntojen nimi on Niiralan kulma ja kaikki tällaisia outoja faktoja on jäänyt sieltä mieleen. Eli siis tämä asuminen on ollut mulla aina iso juttu tosi pitkän aikaa ja on ollut aktiivinen esimerkiksi. Meillä oli tuossa 10 vuotta sitten iso kamppailu tontinvuokrista, mitä käytiin ja sitten saatiinkin sitä pikkusen niin kun organisoitua niin, että sitten tuli pientä alennusta nimenomaan arava- ja vuokra-asuntokohteille. Se oli ihan hyvä juttu, mutta siis edelleenkin niin mun mielestä esimerkiksi nämä tontinvuokrat on kysymys, jota pitäisi tarkastella silloin, kun puhutaan tällaisesta laajemmasta asumiskulmasta ja siitä, että miten Helsingin kaupunki käytännössä voisi vaikuttaa suoraan asumisen hintaan Helsingissä. Tontinvuokrat on se päätös, jolla se voidaan koska tahansa tehdä. Ja sitten mitä tulee tähän Hekan kuvioon, niin mun mielestä huolestuttavaa on se, että hyvin pitkälti niin Heka on itse asiassa onnistunut saavuttaa sen tavoitteen, mihin se yhtiö on perustettu. Sehän on siis perustettu sitä varten, että se tuottaa kohtuuhintaista asumista. Toisin kuin väitetään esimerkiksi julkisuudessa, että Hekan tarkoituksena olisi tuottaa Helsingille rahaa tai että sitä tuettaisiin tai muuta, niin tämä järjestelmä on täysin itseään ylläpitävä. Ja kun jotkut väittää, että se tulee Helsingin kaupungille kalliiksi, niin itse asiassa voisi sanoa, että mikään ei ole ollut parempi sijoitus melkein Helsingin kaupungille kuin perustaa Heka, tai siis Helsingin kaupungin asunnot. Siinä aikana, kun Heka on toiminut, niin käytännössä ilman kaupunkilaisten veronmaksajien rahaa on ollut mahdollista luoda kiinteistöomaisuus täysin näiden asukkaiden vuokralaisten maksamana, jonka arvo, siis ihan suoraan sellaista arviohan ei mistään löydy, että mikä se on näin, niin kuin, että jos ne myytäisi. Mutta sen voi laskea siitä, että kun tiedetään, että Hekalla on 3 miljardin lainat, että se saa 3 miljardia lainaa, jos ei sen omaisuuden arvo ole huomattavan paljon isompi. Eli mä rohkenisin väittää, että lähempänä 5 miljardia on varmasti koko Hekan kiinteistöomaisuuden arvo. Ja kaikki se on maksettu suoraan siellä asuvien vuokralaisten rahoilla. Toki osa heistä saa asumistukea, totta, joku saa jopa toimeentulotukea ja muita tällaisia tulonsiirtoja käyttää. Mutta sitten on sellaisia kohteita, niin kuin meillä asun Puistolassa. Meillä on perheasuntoja, isoja.
siellä käytännössä kaikista perheistä käydään töissä, ellei sitten ole sellainen perhe, jossa on vaan äiti ja pienet lapset tai joku muu tällainen. Mutta siis muuten niin kaikki käyvät töissä, ovat pienituloisia, asuvat Hekalla, koska vapaalta markkinoilta ei käytännössä olisi mahdollista saada perheasuntoja. Mun mielestä niin se, mitä mä ajattelen, että tässä nyt seuraavaksi pitäisi tehdä näiden Hekan vuokrien suhteen, niin on se, että edelleen pitäisi pyrkiä siihen, että vaikutetaan Helsingin kaupungin poliittisiin päättäjiin. Niillä on mahdollisuus vaikuttaa Hekan taloustilanteeseen. Hekan yhtiön johdon ja sen työntekijöiden Jaana Närön osalta ei ole tällaista liikkumavaraa. He ei voi sellaisia itse päättää. Heillä on rajoitettu liikkumatila. Toki esimerkiksi Jaana Näröllä on selkeä agenda, johon mä voisin vaikka myöhemmin palata, mitä hän tässä niin kuin vuosikausia yrittänyt tämän homman kanssa tehdä. Mutta joka tapauksessa, niin koska nyt on menossa myös Helsingin kaupungin budjettineuvottelut, niin tämä on itse asiassa hyvinkin otollinen aika vaikuttaa siihen, että mitä tapahtuu sen suhteen ensi vuonna. Eli että vaikka Hekan hallitus jo löi lukkoon nämä vuokrankorotukset, niin mä olen sitä mieltä, että kannattaa yrittää vaikuttaa myös ensi vuoden vuokrankorotuksiin. Ja mikä kaikkein tärkeintä, niin se, että saataisiin porukkaa kasaan niin, että sitten seuraavat vuokrankorotukset ei ole yhtä isot, koska ne on, ellei asukkaat ryhdistäydy ja kerää rintamaa ja oikeasti rupea toimimaan tässä. Mutta ehkä tämä nyt tähän alkuun, mä sitten käytän myöhemmin lisää puheenvuoroja. Joo, eli mä oon Jussi Lehtonen ja mä oon Vailla vakinaista asunto ry palvelupäällikkö. Vastaan myöskin meidän niin kuin oikeastaan asuntopoliittisista kannanotoista. Olen seurannut sitä kenttää parikymmentä 30 vuotta kohta. Mä oon 91 aloittanut asunnottomuuden kanssa työskentelyn. Silloin se serityssosiaalitoimistossa kaupungissa Ossuna. Olin siellä 98 asti, jolloin lähdin sitten yhdistykselle töihin, yökeskusta perustaa ja sitten oli yliopistolla ja muissa hommissa muutama vuoden 2001-2004 ja palasin sitten yhdistykselle töihin ensin toiminnanjohtajan sijaiseksi ja sitten sällikoti. Eli asuminen kaikkineen, että asunnottomuus ei ole kuitenkaan pelkästään niin kuin siis tämmöinen niin kuin yksittäisten ihmisten sosiaalisista ongelmista, vaan se on asuntomarkkinoihin, asuntopolitiikkaan liittyvä rakenteellinen ongelma. Ei ihan kaikissa kunnissa Suomessa. Tai siis, että Suomessa on paljon pieniä kuntia, joissa ei käytännössä minkäänlaista niin kuin rakenteellista asunnottomuutta, koska asuntoja on, ne on halpoja, vuokrat on alhaisia. Siellä se menee sitten niin tavallaan, että okei, ne ihmiset, jotka ei kykene muuten asumaan, saako ne riittäviä tukipalveluita ja onko riittäviä systeemejä siihen, että voidaan ihminen asuttaa. Mutta pääkaupunkiseudulla isommissa kasvukeskuksissa se on kuitenkin rakenteellinen ongelma. Ja tässä mä oon ollut tekemässä semmoista eduskunnan tarkastuslautakunnan raporttia, mikä se oli asuntopolitiikan kehityskohteita esimerkiksi niin kuin yhdistyksen edustajana ja kaiken näköisissä työryhmissä ja muissa paljon ja sanottu seurannut tätä tilannetta. Tämä Heka-tilannehan ei ole sillä lailla ihan uusi, että kun meiltäkin tehdään, se vähän vaihtelee aina se valiokunta, mutta kuitenkin kerran vuodessa tehdään lausunto erityisryhmien asumiseen budjetin valmistelun yhteydessä ja kyllähän se niistä papereista on näkynyt jo pitkään, että siis näitä niin kutsuttujen yleishyödyllisten vuokranantajien vuokratasoprosentti on noussut jo monta vuotta. Varmaan jostain 2018-19 viimeistään, niin se prosentti on ollut korkeampi kuin vapaiden markkinoiden vuokrien nousu. Ja sehän ei näytä isolta, jos siinä on 1% ero, mutta jos on 1% ero yksi vuosi, toinen vuosi, kolmas vuosi, niin se alkaa hiljakseen, eli ne on ollut kirimässä kiinni sitä käppiä. Ja meitä tietysti kiinnostaa tämä tilanne nimenomaan asunnottomuuden näkökulmasta, miten se vaikuttaa. Ja siinähän nämä niin kuin asumistukeen ja toimeentulotukeen, ennen kaikkea pääkaupunkiseudulla ja varsinkin Helsingissä, tämä niin kuin toimeentulotuessa ja asumistuessa hyväksytty enimmäisvuokra niin kuin
sen lyöminen kiinni, että siinä ei jousteta, niin se tulee vaikuttamaan todella paljon todella pienituloisiin ihmisiin, koska Helsingissäkin asumistuen saajista, yksittäisistä ruokakunnista, niin onko se nyt 70 ylittää sen, joka kertoo siitä, että tässä ei ole kyse yksittäisten ihmisten pyrkimyksistä asua leveämmin ja isommassa vuokra-asunnossa kuin on varaa, vaan se yksinkertaisesti tämä ryhmä ihmisiä ei saa sen halvempia vuokra-asuntoja täältä. No siinä oli tietysti Zyskowiczin kommentti oli, että pitääkö sitä Helsingin kantakaupungissa asua. No ei varmaan kukaan oletakaan, että Kaivopuistossa tai Eirassa pitäisi pystyä asumaan, mutta se sitten, että kyllä se Helsingissä koskee käytännössä mitä tahansa, mikä on Helsingin rajojen sisäpuolella. Ja onko se tarkoitus, että täällä on työmarkkinarakenne sellainen, että täällä on paljon pienituloisia palvelualan työntekijöitä. Pitäisikö ajaa Mersulla sitten Lahdesta tänne vai tai jostain Nurmijärveltä tai mistä? No sehän ei onnistu. Ihmisen on läsnä olevat työt, jos se työaika joustaa ja paikalla on oltava. Sama koskee kaikkia hoito- ja hoivapuolen ammatteja. Useissa tehdään vuorotöitä. Silloin sun on käytännössä asuttava suhteellisen lyhyen matkan päässä. Tai siis semmoisen, että se työmatka on myöskin myöhään illalla ja aikaisin aamulla kohtuullinen. Eli ihmisten pitäisi pystyä asumaan Helsingissä ja näihin asioihin puututaan, niin se muuttuu kyllä aika lailla mahdottomaksi. Ja sitten kun puhutaan, kun toimeentulotuesta kyse, puhutaan minimituloilla elävistä ihmisistä, sitten kun tehdään yksi 50 €-100 oma semmoinen osuus, mikä pitäisi niistä käytettävissä olevasta minimitulosta maksaa siihen vuokraan vielä lisää, niin käytännössä se hyvin isolla osalla, tai siis että sieltä tulee asunnottomia lisää ja sitten kyllä maksaa aika paljon enemmän, koska ne on pienituloisia ihmisiä, siellä on usein muitakin työttömyyttä, sairauksia, myöskin päihdeongelmia ja siitä ryhmästä, kun ihmiset jää asunnottomaksi tai menettää asuntonsa, niin se prosentti, millä tullaan pitkäaikaisasunnottomiksi on aika kova. Ja kyllähän tämä tietysti niin kuin Hekan esimerkki siitä että tämmöisessä tilanteessa nostetaan vuokria rajusti. Toki valtaosa ihmisistä, vuokra-asujista asuu nykyään vapailla markkinoilla. Ja se tilannehan on pitkäaikaisen väännön jälkeen, että niitä on jostain 2008 asti tehty niitä maankäyttösopimuksia, että on saatu yleensä kaavoitettua riittävästi niitä yksiöitä, on ne sitten niin kuin kovan rahan yksiöitä tai muita. Niin se on tuottanut kuitenkin viime vuosina hedelmää, että se niin kuin kokonaisvuokrataso ei ole noussut. Niin kuin yksityisillä markkinoilla ei ole noussut vuokrataso muutamaan vuoteen. No nyt jos tulee pari vuotta, kun ei rakenneta mitään, niin kyllä tulee taas nousemaan. Ja se, että yhtä kaikki se että se tuo kuitenkin semmoisen stabiloivan elementin vuokramarkkinoihin, sikäli kun sieltä ei ruveta sitten niin kuin kaivaa. Tämä tonttikysymys on tietysti, niin kuin Helsinkihän hinnoittelee sen maapohjansa hyvin rajusti, ja sitä on useassa vaiheessa, niin kuin, jos haluttaisiin kohtuuhintaista vuokra-asumista, niin sitä on ehdotettu keinona, koska Helsinkihän rahastaa vähintään kaikki mahdolliset investointikustannukset niiden siinä maavuokrassa. Ja jos halutaan niin kuin tervehdyttää alueen vuokramarkkinoita, niin se olisi ehkä se helpoin keino. Että aina puhutaan niin kuin yksityisistä markkinoista ja investoijista, jotka repii kovia voittoja ja muuta. Mutta kaupunki on kyllä ihan mukana siinä pelissä sillä tavalla, että Helsinki tekee rahaa maapohjallaan. Ja sitä voisi tietysti kysyä, että onko se aina järkevää. Että mitkä ne muut kustannukset on ja missä. Että tilanne on aika huolestuttava silleen, että pitkästä aikaa, että jos nyt Helsingin kohdalla, jos nyt ihmiset on, tietysti ne on aina semmoisia, että kuka jaksaa lukea, mutta kerran vuodessa ilmestyy tämä asunnottomuutta niin vuosiraporttimääristä. No Helsingillä on aika kylmästi silleen, että kyllä he niin kuin painaa niitä lukuja alas.
sen kun pystyvät. Että mä oon ollut ministeriössä pyöreässä pöydässä Mikko Tammiselle sanonut, että kun hän oli ynnännyt ja puuskannut numeroita siinä, että kuinka vähän niitä kadulla olevia, joka on nyt viime vuosina ollut se meillä se, niin tietysti kun se on noussut jostain sieltä 6-17 lähtien uudestaan niin tavallaan jo määrä, joka saatiin todella pieneksi, niin suoraan kadulla olevat ihmiset tai jotka on hätämajoituksissa ja muuta niin se määrä saatiin todella pieneksi ja nyt se on hiljaa kasvanut sieltä ja nyt se on sitten taas aika kipurajalla, että toi niin kun tästä määrästä käytiin keskustelua, niin mä Mikolle sanoin, että sä päädyit niin pienempään lukemaan kuin mitä teillä on itsellä hätämajoituksessa ja teidän järjestämismajoituspalveluissa sisällä ihmisiä, että toi määrä on pienempi. Ja mä tiedän, että meidän kaikki talot on sekä meidän palvelu että pelastusarmeija ja heidän oma palvelu on ihan tuppo täynnä, että miten sä voit mennä tuommoiseen lukuun. Mutta kuitenkin ne tilastot on semmoisia, että ne näyttää kuitenkin pitkäaikaista trendiä. Vaikkakin siellä, kun viranomaiset niitä antaa, niin siinä on aina arviokysymyksistä. Meillä ei ole tällä hetkellä pitkään aikaan Suomessa ollut semmoista eksaktia tapaa laskea niin kuin asunnottomien määrää. Hyvä puoli on toki se, että Suomessa yleensä lasketaan monissa muissa maissa tämmöistä kokonaisarvioita tehdä, ja ne yleensä on silleen, että kun kukaan ei muuta mitään systeemiä, niin se jossain määrin seuraa sitä trendiä, vaikkakaan ne ei ole absoluuttisia tosiaan yksittäiset luvut, mitä siellä on. Eli se on ollut kuitenkin, niin kuin vaikka se katutilanne Helsingissä pitkäaikaisasunnottomien ja huonommassa asemassa olevien on niin kuin ollut huono. Se on kasvanut aivan liian isoksi, eikä sitä ole sieltä kauheasti saatu alas. Mutta sitten taas se kokonaismäärä on vähän pienentynyt ja se nimenomaan korreloi tämän niin pitkäaikaisen vuokra-asuntorakentamisen kanssa, että se asuntomarkkina on pikkusen hellittänyt ja nyt uhkaa, että se kiristyy uudestaan ja se kiristyy tilanteessa, jossa joutuu paljon ihmisiä työttömäksi ja samanaikaisesti tukia kiristetään niin, että siellä ihmiset, joiden se tulo niin kun, tavalla, jotka elää toimeentulo minimillä, niin siellä on paljon sellaisia ihmisiä, että kun sä heikennät sitä tilannetta vähän, niin se johtaa sen kokonaistilanteen romahtamiseen ja pahimmassa tapauksessa siihen, että siellä on ihminen jälleen kerran kadulla. Miten Simo näkyy sun elämässä nyt? No niin, joo, rantalainen Simo. Tässä mielenkiintoisia puheenvuoroja. Asunnottomuus on meillä siis suomalaisessa nykyyhteiskunnassa aika suuri ongelma. Ja itse jäin riippumatta omista ratkaisuista niin vuonna 2006 asunnottomaksi. Ja 1,5 vuotta olin sitten siinä tilassa, että piti etsiä kortteli sieltä toinen täältä. Kadulla ei tarvinnut olla, mutta sitten 2007 sain yksinäiset poikamiehet hyvin vaikeasti saa Hekalta asuntoa. Sitten toisella paikkakunnalla asuvan poikani kanssa ohituskaistaan käyttöön saatiin Hekan asunto. Ja mä oon ollut nyt siis vuodesta 2007 Hekan vuokralainen. Ja sitten mä en ole koskaan ollut nuorempana, mä oon aina asunut yksityisillä vuokranantajilla. Enkä ollut missään luottamustoimissa, taloyhtiön hallituksessa tai vastaavissa mukana, mutta sitten meidän taloyhtiön nykyinen emerituspuheenjohtaja houkutteli mut vuonna 2009 tähän talotoimikuntaan, joka nyt muuttuu komeasti asukastoimikunnaksi. Asuiko tässä muita hekalaisia kuin siinä? Minä olen talotoimikunnassa. On, joo, kyllä. Eli aktiiveja on. Ja nyt mä oon ollut 14 vuotta talotoimikunnan puheenjohtajana. Ja mä en ehkä yleisellä tasolla pysty puhumaan tilastojen valossa asunnottomuudesta ja siihen liittyvistä ongelmista, mutta kuten tässä viitattiin, niin olin elämäni ensimmäistä kertaa, mä oon nyt 62 vuotta plus, niin mielenilmauksessa, mielenosoituksessa, että kun mä oon seurannut, jos puhutaan nyt pelkästään Helsingin kaupungin asunnoista,
niin mulla on jonkun verran kontaktipintaa, että mä olen istunut siellä vuokralaistoimikunnassa kaikki nämä vuodet, lähes kerran kuussa. Ja siellä on annettu Jaana Närölle, Helsingin kaupungin asuntojen toimitusjohtajalle, 10 vuotta potkuja. Ja nyt ehkä se katalyytti sille, että miksi mä menin siihen mielenosoitukseen, on se, että tämä vuokrien korotus, joka nyt on 2-13%, joka astuu nyt voimaan vuoden vaihteessa. Tämä oli vain helmikuuta käsittääkseni on yleensä ollut Hekalla se, että se annetaan marraskuun aikana se vuokrankorotusilmoitus ja sitten se astuu voimaan ensimmäinen helmikuuta. Tämähän on minun terminologiassa vain kuorrutus tämän Hekan paskakakun päälle. Että nyt jos me ajatellaan pähkinänkuoressa, miten mä talotoimikunnan puheenjohtajana ja vuokralaistoimikunnan entisenä varapuheenjohtajana näen tämän asian, että Helsingin kaupungilla on hyvä bisnes. Ainoa, millä me voidaan lohduttautua, on se, että meillä on edelleen, mun käsittääkseni, valtakunnan halvimmat vuokra-asunnoissa. Että ollaan siellä, tänä vuonna ollaan oltu jossain siellä alle 12 euron neliö hinnassa. Nyt tuli tämä korotus ja kaikki ei tule ajatelleeksi, että tämä johtuu vain ja ainoastaan Helsingin kaupungin asuntojen äärimmäisen huonosta taloudenpidosta. Ja Hekan ongelma on se, että sieltä ei anneta tietoa vuokralaisille eikä asukasaktiiveille. Se on sellainen niin sanottu sisäänpäin lämpiävä piiri, tämä Hekan hallitus, jota Jaana Närö diktatorisesti johtaa ennen kuin eläköityy. Ja se mun pointti on tässä se, että mä oon tarkastellut tätä asukasdemokratiaa, jota Heka koko ajan peräänkuuluttaa. Niin otan esimerkin. Meillähän tulee aina VD-sääntö, vuokralaisdemokratiasääntö. Silloin tällöin muuttuu. Eli muutetaan tätä asukasdemokratiasääntöä sen mukaan, mikä Hekalle sopii. Ja 2017 tuli uusi VD-sääntö, joka oli oikeastaan ihan kohtuullinen. Mutta 2 vuotta sen jälkeen, että pieni lapsi tapettiin, niin astui uusi VD-sääntö, jossa aivan käsittämättömällä tavalla vähennettiin talotoimikuntien jäsenten lukumäärää, ja sitten koska vuokralaistoimikuntien jäsenmäärää ei voi vähentää, kun siellä on kaikilla puheenjohtajilla tai varapuheenjohtajilla on osallistumisoikeus, niin palkkioita pudotettiin noin 50%. Eihän tämä vielä mitään. Puhun vaan ruohonjuuritason toiminnasta, joka on se, mistä kaikki pitäisi lähteä vuokra-asuntopolitiikassa. Niin sitten 2019 tuli uusi sääntö ja huomattiin, että herranen aika, että nyt asukasaktiivit saa ihan liikaa kokouspalkkioita. Ja nyt sitten astuu 4 vuoden kuluttua uusi VD-sääntö, jolloin, ja nyt tästä täytyy olla tarkkana, talotoimikuntien palkkiollisten jäsenten määrä pudotettiin 3, joka on aivan ennennäkemätöntä. Siis se on täysin järkyttävää. Eikä tässä vielä kaikki niin kuin ostoskanavalla, vaan palkkioita pudotettiin taas noin 70%. Ja nyt Heka on ilmoittanut uudessa VD-säännössä, että talotoimikuntiin saa tulla vaikka 20 jäsentä, mutta vain 3, jotka siellä istuvat, siellä kokouksissa, saavat symbolisen palkkion. Tarkoittaa käytännössä minun näkökulmasta sitä, että talkoohommina, ilman mitään edes symbolista korvausta, oletetaan, että ihmiset tulee kokouksiin ja hoitaa taloyhtiön asioita. No jos ajatellaan, niin kuin meidän taloyhtiössä saattaa käydä, että me emme saa enää ihmisiä aktivoitua. Tulkaa tänne vaan, mitä ette saa.
niin jos käy niin, että talotoimikuntaa ei saada jälkeelle, tapahtuu seuraava. Talotoimikunta lakkaa. Sen jälkeen määrärahat, jotka on vuositasolla ollut jotain, riippuen asuntojen siis määrästä ja asukkaiden koosta, meillä Rahakammarissa Länsi-Pasilassa se on ollut noin 800-900 euron luokkaa, joka on tarkoitettu asukasviihtyvyyteen ja asukkaiden käyttöön, ja talotoimikunta päättää, niin määrärahoja ei tarvitsekaan maksaa, kun he saavat talotoimikuntaa jälkeen. Mitä tapahtuu kerhohuoneille, jotka on talotoimikunnan hallinnassa? Kerhohuoneiden toiminta lakkaa. Ja tämä on ollut trendi valitettavasti Hekassa, Jaana Närössä ja hallituksessa, että mun mielipide on se, että nämä ruohonjuuritason toimijat, kuten talotoimikunnat ja vuokralaistoimikunnat, ja myös ehkä vuokralaisneuvottelukunta, ne yritetään ajaa alas. Eli me ollaan oltu semmoisessa kevyessä kuristusotteessa nyt viimeiset 5 vuotta, ja tämä trendi jatkuu. Ja nyt tämä vuokran korotus, joka korostan vielä johtuu vain ja ainoastaan Hekan heikosta taloudenpidosta, josta me emme saa mitään tietoa, niin tämä on ennenkuulumatonta, täysin järkyttävää, että yhtäkkiä nostetaan 12% vuokraa. Sen lisäksi, että ruohonjuuritason toiminta ajetaan alas, poljetaan sinne johonkin katuojaan ja sitten vedotaan siihen, että kustannusten nousu, inflaatio, energian hinnan nousu, niin tällaisia yleisiä perusteita, jotka kävisi oikeastaan mihin tahansa kustannusten nousuun, niin ihmettelen suuresti, että Helsingin kaupungilla on kanttia toimia meitä vuokralaisia, asukkaita ja asukasaktiiveja kohtaan tällä tavalla. Ja voin, jos on kysymyksiä sitten, kun symposiumi jatkuu, niin mielelläni vastaan kyllä tarkentaviin kysymyksiin, mutta se entinen mies sanoi, että tähän on tultu. Ja se, että jotkut edes lähtee vastarintaan. Mä oon huomannut tässä 15 vuoden aikana, että sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka me kuinka kapinoidaan ja ollaan tässä vastarannan kiiskiä. Hekan hallitus nuijii ne huolimatta siitä Hekan historian ensimmäisestä mielenosoituksesta Viipurin kadulla. Ja sitten se nuijittiin, se vuokran korotus, että kyllä tämä näin on. Eipä muuta tässä vaiheessa. Jo, vuokralaisten toimikuntahan pitäisi olla hekalaisten sydän, joka toimii ja on mukana toiminnassa. Ja niin kuin Tiina otti hyvin esille, että miten se rahoitus Hekalla on ja millä tavalla siellä on eletty vuosikaudetkin, niin ja hyvin paljon myös lainarahoja pyöritellen. Tässä mainittiin tämä lainaraha 3-5 miljardia. 3 miljardia on se laina, mutta Hekan omaisuuden määrä voidaan siitä arvioida noin 5 miljardia. 3 miljardia on Hekan laina. Ja nyt sitten vielä jos ajatellaan, että Hekan budjetti vuositasolla on jotain 500 miljoonaa, vai mitä se mahtaa olla? No se vähän riippuu siitä, mitä siihen laitetaan. Siinä on siis melko monimutkainen konsernikirjanpito, jossa sitten on vähän vaikea sanoa, mikä se ihan täsmälleen on, mutta siis näiden ehdotettujen vuokrankorotusten kautta haetaan sellaista noin 50 miljoonan vuositason korotusta siihen tulorahoitukseen. Ja jos me ajatellaan korostan tätä ruohonjuuritason toimintaa, niin se, että vähennetään asukasaktiivien määrää ja pumpataan se alas, niin kukaan ei ole Hekan hallituksen jäsenistä, mukaan lukien aluejohtaja Päivi Jokinen, niin pystyy kertomaan mulle, paljonko on ollut konkreettinen säästö sillä, että tämä asukasaktiivitoiminta ajetaan alas. Me veikkaisin, että puhutaan 10, korkeintaan 100 000 euroista. Jos sitäkään. Mun mielestä tuntuu, että se hiljennetään. Mäkin olen talotoimikunnan puheenjohtaja. Musta tuntuu, että hiljennetään.
Mutta tuossa siis niinku vaikutusmahdollisuuksista, niin mä en kyllä suoraan sanoen näe, Hekakin on Oulu kuitenkin, niin en näe, että sillä asukasdemokratian keinoilla viime kädessä on. Että se ainoa tapa, millä siihen voi vaikuttaa, mille ne on jollain tavalla vastuussa, on kuitenkin kunnanvaltuusto. Eli se niin kuin poliittisia kunnanvaltuuston päättäjien painostaminen, mihin voi toki käyttää niin kuin asukasdemokratiassa niin kuin luotuja verkostoja, järjestää tilaisuuksia, kutsua siinä vähän, kun seuraavat vaalit on tullut, mitä olet tälle asialle tehnyt. Että se painostamiskanava, mutta suoraan tuommoisessa Hekan tyyppisessä ja Helsingin kaupungin kontorin rakennetta katsoo, kun se niin ei sen asukasdemokratian ole ollut tarkoituskaan siellä, vaan pystyä puuttumaan heidän päätöksiin. Kyllä se niin vaan menee, että näin, jos me ajatellaan, että siis Hekan suurimmat pamput, nehän on pormestaritasolla ja ne on poliittisia virkoja. Tämähän on, että mennään tässä systeemin mukana, mutta kyllä ja sitten vielä yksi ehkä, mihin pitäisi kiinnittää huomiota, että nyt tämän, mitä mä oon ollut 3-14 vuotta, niin Heka jatkuvasti on mainostanut, että he pyrkii supistamaan byrokratiaa. Kun siellähän on, anteeksi joudun sanomaan näin, mutta siellä olisi kirveellä töitä. Että kuinka Hekan organisaatio laajenee ja paksuutuu koko aika, vaikka meille syötetään aivan päinvastaista, että Heka pyrkii keventämään byrokratiaa. Nyt tulee kyllä ne ajat mieleen, kun olin Neuvostoliitossa verovankina 84-85 rakennuksella töissä, että aivan neuvostotyyppistä byrokratiaa, että kun sitä on nyt seurannut sitä tilannetta siinä ikään kuin vierestä, jatkuvasti Heka perustaa uusia virkoja. Pieni esimerkki, esimerkit valaisee paljon, että nyt ei ole enää teknisiä isännöitsijöitä, vaan meillä on teknisiä asiantuntijoita. Ja kun meillä on hallinnolliset isännöitsijät alueyhtiöissä, nyt heille on palkattu johtava isännöitsijä. Eikä riitä esimerkiksi, Länsi-Pasila kuuluu kantakaupunkiin, Heka Etelään, niin meillä on Jukolia-lauta 4 siivoustyöjohtajaa, joilla on vielä sitten kiinteistöpäällikkö siinä yläpuolella. Ja nyt juuri, ei tästä ole montaa viikkoa aikaa, kun hallinnollisten isännöitsijöiden yläpuolelle rekrytoitiin isännöitsijäjohtaja. Ja sitten jos ajatellaan ihan ruohonjuuritasoa, asiakaspalvelu, ASPA, joka oli aiemmin Heka Etelässä Pasilan raitiolla, nyt se on keskitetty Viipurin kadulle. Niin ainoa juttu, mikä tällä porukalla oli, palvella ihmisiä, auttaa heitä. Ja esimerkiksi avainten jakelu, eivät pystyneet siihenkään, että avainpalvelu ulkoistettiin, kuten Hekalla on tapana, meni sinne ulkoistetulle firmalle ja me tapeltiin vuokralaistoimikunnassa monta vuotta siitä, silloin kun pääpaikka oli Junarian kujalla, että ASPA, joka pitäisi palvella meitä kaikkia, niin oli kiinni 11 ja 13 välillä. Monta vuotta tapeltiin, että se on se ihmisille se tärkein virasto asiointiaika. No sitten kun se saatiin auki, niin tuli koronapsykoosi. Ja sen jälkeen siitä saatiin mukava aasinsilta siihen, että asiakaspalvelu, josta kaikki minun näkökulmasta ajattelen, miten vuokralaisia asukkaita pitäisi palvella, niin vain tiistaisin auki muulloin ajanvarauksella. Niin kyllä ihmettelen, mistä siellä ihmisille maksetaan palkkaa näin konkreettisesti. Helsingin kaupungillakin työ on samanlaista. Organisoinnissa tuli tuosta mieleen asiakaspalvelusta, kun meillä oli yksikkö siinä Junaliakujan
kiinteistössä, joka sitten lähti muihin käyttöön mukavasti, mutta se on tosiasiassa tyhjää. Tänäkin päivänä se kiinteistö, vaikka niille paikoille olisi ollut aika monen tarve, mutta se, että meillä kun se meni se talo kiinni, niin 3 kuukautta sen jälkeen, kun me oltiin luovutettu se, niin mulle soittelee sieltä kaveri, että mihin te olette pannut ne avaimet? Kokonaisen kerrostalon avaimet kannettu sinne ja meillä nyt tietysti oli niin kuin jonkinnäköinen proseduuri siinä, että mitä pitää tehdä, kun me luovutetaan se ja mä sanoin, että okei, mä lähden ottaa selvää ja soitin sitten sille ihmiselle, joka sen asian oli hoitanut, niin sitten se kantoi päivämäärän ja kertoi suunnilleen nurkan, mihin hänen oli käsketty laittamaan ja sitten se kaveri totesi, no ehkä mä täällä lähden nyt sitten selvittämään, että missä minussa ne avaimet on. Mutta sinne oli tuotu kuitenkin kokonaisen kerrostalon avaimet ja heillä ei ollut minkäänlaista käsitystä, että mihin ne oli tuotu ja missä ne oli siellä että joo. Se kertoo aika paljon siitä linjasta. Ja sitten jos, mä nyt olen ihan varma muistanko mä oikein, mutta Hekan näissä niin sanotuissa takuu- ja vahinkovuokrissa se budjetti taitaa olla, että sinne on budjetoitu vuositasolla 2-3 miljoonaa euroa, joka tarkoittaa sitä, että jos joku tuhoaa asuntonsa pois lähtiessä tai on vuokravelkaa, niin on uskomatonta, että tämmöisillä summilla pelataan, että siellä on se pelivara kuitenkin. No sehän on hyvä asia, jos jollain on ongelmia vuokran maksussa, mutta tässä kun asioita seuranneena, niin huomaa, että Hekalla niin saattaa olla asunto, josta joku lähtee pois. Syystä tai toisesta siihen tulee niin sanottu kosminen remontti. Että vähän maalataan, laitetaan lattiaa, niin Heka saattaa pitää esimerkiksi 1 vuoden jotain kämppää tyhjänä. Vaikka se olisi aivan muuttovalmis, niin mä en ymmärrä, miten heillä on varaa, kun just puhuttiin tästä asunnottomuudesta. Että olisi halpa vuokra-asunto, mutta mitään ei tapahdu. Että niitä ei vaan näitä kämppiä jostain syystä, mä en tiedä mikä siinä mättää. Ja nyt esimerkiksi meidän taloyhtiössä, taas otan esimerkin, niin meillähän ollaan ihan löysät housussa, niin nyt tuli 12% vuokrankorotus. Ja meillä on alkamassa 25 keväällä peruskorjaus. Taloyhtiö on rakennettu 86, rupeaa olemaan peruskorjauksen aika. Siihen on budjetoitu 13 miljoonaa euroa. Niin voitte kuvitella, mitä se vuokra on sen jälkeen, kun peruskorjaus on tehty. Eikä tässä vielä kaikki, vaan sitä peruskorjausta on siirretty jo ainakin 2 vuotta. Ja tiedän toisen kohteen Länsi-Pasilassa, Pasilan puistotie 8, heillä piti alkaa myös vuonna 2025 peruskorjaus. Se on siirretty yllättäen vuoteen 30. Eli ei voi edes laskea sen varaan, että koska alkaa peruskorjaus, niin meille on ilmoitettu, että jos ja kun se alkaa, niin 1,5 vuoden väistö. Lähdetään evakkoon. Ja Heka aikoo antaa jokaiselle vuokralaiselle 1 vaihtoehdon. Muuta tuonne tai muuta tähän. Riippumatta siitä, missä olet töissä. Kun puhuttiin näistä työmatkoista just, niin ei ole kuin 1 vaihtoehto, ota tai jätä. No jos jäät asunnottomaksi. Aivan käsittämätöntä. Ja tähän Hekan diktatoriseen hallituksen toimintaan, niin mä ihmettelen, ettei kukaan ole sen enempää siihen nyt sitten kiinnittänyt huomiota, että nyt tämä mielenilmaus vuokrankorotusten takia niin oli oikeastaan ensimmäinen sellainen tapahtuma, että se sai pikkasen porukkaa liikkeelle. Joo, me palataan kohta siihen mielenilmaisuun ja Heka selkeästi kiillottaa omaa ulkokuorta tässä ja byrokratian supistuksella ja säästöillä on varmasti isompi kuva kuitenkin takana, mikä ei helpolla tule suoraan kansalle näkyviin, mutta säästöjä vuokralaisille ei ole ainakaan kyseessä. Mua kiinnostaa se, että puhuttiin näistä
mahdollisista supistuksista ja vähennyksistä, mitä tarkoittaisi esimerkiksi tilojen kunnossapitoon, kerhohuoneisiin tai oman huoneiston ylläpitoon. Minkälaisia käsityksiä Virpillä on siihen, ja sen jälkeen Tiina voi jatkaa. Siis esimerkiksi niin kun sanotaan vaihtoasukkailla, niillähän ei tehdä yhtään mitään. Eli sä oot ottanut sen vastaan semmoisenaan, vaikka on 30 vuotta vanha ja sanoo vaan, että sitä pitäisi itse remontoida ja itse maalata ja kaikkea tällaista. Ja silti niin kun nousee vuokra. Ja sitten taas niin näistä väestöasukkaista justiinsa, jotka on tullut sitten asumaan, niin heille on sitten maalattu, on laitettu ja kaikkea, mutta haluuko ne enää mennä niin takaisin sinne, koska sehän nousee sitten se vuokra ihan älyttömästi. Eli nämä on hyvin eriarvoisessa asemassa on asukkaat niin kuin asunnon kunnon ja sitten niin uudisasukkaiden kanssa ja silti se niin samalla tavalla niin nousee. Tietty, jos sulla on merinäköala, siellä sitten nousee, nyt Kallasatamessa nousee sitten huomattavasti enemmän. Ja sitten tämä remontti on myös sillä tavalla, että ne niin kuin muutaman vuoden välein nyt korjataan tai sitten puretaan talo. Ja sitten ne vaan niin kuin koko ajan viivästyy, mutta silti rakennetaan koko ajan uutta. Et sanotaan vanhat asunnot jää niin kuin käsiin, eli ihmiset ei välttämättä halua edes muuttaa niihin, Kyllä. koska niissä on kauheasti kaikenlaisia ongelmia. Ja sitten mä oon niin itsekin pyytänyt tätä niin kuin ensi vuoden niin, tarkastuskierros sillä tavalla, että tulisi niin kuin home-tutkimus joka ikiseen asuntoon ja sitten lääkekaavit pois vessasta, eli se on niin kuin tosi riski niin terveydellekin, että kaikki pitäisi niin kuin tutkia ja sitten tosiaan niin kuin, ei, jos tasavertaisesti kaiken niin hekakin laittaa, että on niin kuin yhdenvertaista asumista, mutta ei se kyllä näin ole. Tuossa olisi mulla sellainen kommentti, siis, mitä me on pitkään ihmetelty, koska käytännössähän, tämä asia, mihin Simokin on törmännyt, eli käytännössä niin kuin asunnottomana oleva ihminen, hän on ekalta saanut miesmuistiin asuntoa. Ja kaupungilla on sitten joku potti on asuntohankinnan asuntojen niin kuin sote-viraston hallussa ja sitten välivuokrauksessa Y-säätiön asuntoja niin kuin asunnottomille tavallaan jatkoasumiseen ja asuttamiseen. Mutta Hekalta, niin vaikka se on ollut, niin kuin, pitäisi tuottaa täydet pisteet niin kuin tilanteena. Ja se on perustunut tähän segregaation niin ehkäisyyn, joka tietyllä tavalla jo moneen muuhun Espooseen tai ehkä Turkuunkin verrattuna, niin okei, silloin on saatu aikaiseksi asioita. Ei ole niin kuin ihan että jos katsoo kuitenkin, että Helsingissä niin kuin ton tyyppiset niin kuin segregaatioasiat olisi niin kuin väestöpohjaltaan kuitenkin paljon isompia. Mitä käytännössä Espoo ja Turku on esimerkiksi onnistunut tuottamaan merkittävästi huonomman tilanteen pienemmällä ongelmien määrällä. Mutta se, että tätä segregaation estoa on käytetty keppihevosena se, että sieltä on lakastu. Hekahan ei pidä nykyään enää jonoja käytännössä. Ja sitten heillä on ollut niin kuin jotenkin hirveän tiukkana se, että jos sä edustat tiettyä tuloluokkaa, jossain vaiheessa oli niin, että jos on kaksi töissä käyvää nuorta ihmistä, joilla on palkkatulot, mutta ei liian iso. Ne menee tiettyyn haarukkaan, niin ne pystyy kävelemään suoraan Hekan toimistoon ja niille osoitettiin useampiakin itse. Mutta sitten taas, jos sä oot niin kuin ollut pari vuotta asunnoton, jos sä oot yksinäinen mies ja jos sä oot työtön, niin sulla on mitään jakoa. No sitten tullaan nyt tähän kysymykseen, kun on keuhkottu sitten, että missä ihmisellä on, niin kuin, Heka rakentaa kuitenkin ympäri Helsinkiä. Lähiöihin rakennetaan täydennysrakennusta, mutta sitten rakennetaan alueille, jotka on yksityisillä markkinoilla huomattavan kalliita. No eikö se segregaation esto sitten niin kuin koske näitä alueita? Että jos periaatteessa, sehän pitäisi mennä kuitenkin niin, että jos halutaan, että okei, sulla on alue, jossa on paljon työttömiä, paljon sosiaalisia ongelmia, jotkut vanhat lähiökerrostalot jossain lähiössä, jossa on paljon ongelmia,
niin okei, sinne ei pistetä nyt sitten asunnotonta jamppaa asumaan tai ihmisiä, joilla voidaan olettaa, että niillä on pienet tulot ja kohtuullisen paljon sosiaalisia ongelmia. Niin he ei saa kämppiä sieltä. Mutta sitten taas, jos meillä on niin kuin kantakaupungissa, niin eikö niitä alueita olisi tarkoitus käyttää siihen segregaation ehkäisyyn niin, että niilläkin alueilla asuisi sekä pienituloisempia ihmisiä että niitä varakkaampia ihmisiä niin kuin rinta rinnan siellä. Eli tavallaan se segregaation ehkäisy pelaa niin kuin toiseen suuntaan, että sieltä syrjitään ne kaikkein huonommassa asemassa olevat hekan asukasvalinnoista kokonaan pois, mutta samanaikaisesti lähdetään siitä, että sitten taas jos ollaan paremmilla alueilla, niin siellä pitäisi pystyä nostamaan vuokratasot semmoiselle tasolle, että siellä ei persaukisen ole käytännössä mahdollista asua. Nimenomaan. Ja Jussi tuossa vielä, että siihen pystyn ottaa myös itse kantaa reilu 10 vuotta sitten pariskunta, molemmat töissä omasta kokemuksesta. Päästiin todella nopeasti siihen ja saatiin Viikinmäestä niin kuin asunto silloin ja sitä just vähän niin kuin pintaremontoitiin ennen kuin muutettiin siinä. Toki lapsiakin oli tulossa ja tämmöistä, mutta hyvin selkeästi tämmöistä niin kuin, kuka menee mihinkin ja miksi, niin on pidetty. Mä lupasin Tiinalle puheenvuoron ja sitten Simo saa. No tässä on aika monta asiaa nyt tullut, mitä voisin kommentoida. Ensinnäkin, että jos te olette todella saada ne kosteusmittaukset, niin ottakaa yhteyttä terveystarkastajan kaupungilla. Heka ei tule sitä tekemään. Ja ei ole varmaa, että tekee sen jälkeen, vaikka terveystarkastaja sieltä jotain löytäisikin, mutta se on parempi lähtökohta ja se on ainoa mahdollinen tapa edetä siinä. Että suosittelen, että se on. Ja ne pystyy tekemään niitä home- ja muita mittauksiakin nyt, kun alkaa olla kohta niin kylmää, että ulkona on pakkasta, niin sen jälkeen se on mahdollista ja sitten ne voi niitä teille tarjota, että sitä kautta eteenpäin. Mutta nythän siis ei ollut todellakaan ensimmäinen kerta, kun hekalaiset on järjestäneet mielenosoituksia. Niitä on monta ollut vuosien varrella. Tänä vuonna oli 13.9., joka me järjestettiin ja joka myös sai jonkun verran näkyvyyttä. Muun muassa Yle teki juttua ja paikallisiin radioihin ja muihin. Ja kaikenlaista muuta tempausta ollaan koko ajan järjestetty. Että kyllä sellaista on ollut. No mun mielestä niin tällä hetkellä vaan se suurin ongelma on siinä, että se elin, joka nimellisesti pitäisi hoitaa tällä hetkellä vuokralaisten asioita, ainakaan vuokralaisneuvottelukunta, on täysin halvaantunut. Siellä ei olla kykeneviä näkemään tämän poliittisen toiminnan välttämättömyyttä riittävän laajasti, jotta ne olisi organisoineet vaikuttamistoimintaa, mikä aikaisempina vuosina ja aikaisempien vuokralaisneuvottelukuntien kanssa on ollut normaali tapa toimia. Muistan vaikka kuinka monta kertaa, kun on käyty kaikki valtuustoryhmät jututtamassa, kertomassa niille terveisiä, kun on ollut hekaan liittyviä päätöksiä. Se on ollut täysin normaali toimintatapa. Tällä hetkellä vuokralaisneuvottelukunnan johto katsoo, että näin ei tule toimia, mikä on täysin väärä johtopäätös tästä tilanteesta. Se on ainoa tapa, jolla voidaan vaikuttaa niin, että tämä jotenkin ratkee. Ja ainoastaan siis valtuusto ja Vartiainen, joka johtaa konsernijaostoa, pystyy sanomaan, että Jaana Närölle potkut. Jaana Närö on toimitusjohtaja. Toimitusjohtajasta pääsee eroon näin. Sillä ei ole irtisanomisaikaa. Se on huomenna ulos, jos halutaan. Siis se on toimitusjohtajan sopimuksella. Ja se on tehty nimenomaan yhtiöihin juurikin tällaisia tilanteita varten, joissa henkilöt tekevät 50 miljoonan kupruja sinne yhtiön sisälle. Se tietysti voi tuollaisessa Hekan toiminnassa kysyä, kuinka paljon se on viime kädessä Jaana Näröstä kiinni, vaan Jaana Närö todennäköisesti. Se on todella kiinni. Niin, mutta siis hän kuitenkin todennäköisesti, kun hän Kallilaan istuu, toteuttaa hänelle annettiin suuntavia ja konsernihallinnossa. Puolesta koko ajan. Tässä on hieman pidempi juoni, jossa niin Jaana Närö on ollut vuosikausia mukana. Ja Jaana Närö ja Sinnemäki kahdestaan silloin, kun tämä Heka oikeasti tehtiin yhdeksi isoksi oikeasti yhtiöksi, fuusioitiin nämä alueet, joita oli aikaisemmin 21, jotka olivat jokainen niin, omia itsenäisiä yhtiöitään, joissa oli siis alueelliset toimitusjohtajat. Mä oon niistä istunut kahdessa eri alueella, Pihlajistossa ja Malmilla. Ja molemmissa oli siis se tilanne, että siis oikeasti se toimitusjohtaja pystyi niin kuin ensinnäkin tuntemaan ne kaikki talot, tuntemaan jopa asukkaat. Parhaimmillaan ne oli olleet siellä koko ikänsä töissä. Ja ne tosiaan niin kuin pystyi siis myös sen talouden suunnittelemaan todella tarkasti. Ne tiesi tasan tarkkaan, mihin taloon tulee mikä remontti seuraavaksi.
Ja koska niin kuin joku urakoitsija yrittää vedättää sillä, että sanoo, että tähän pitäisi laittaa tommonenkin, niin ne sanoo suoraan, että ei käy, ei laiteta. Tällä hetkellä kiitos Jaana Närön ja tämän projektin, joka on ollut siis se, että Hekasta tulee yksi kokonainen yhtiö, jolloin niin tämä yhteys sinne alueelle katkee, niin on saavutettu tilanne, jossa sitten Hekan johto käytännössä ei tiedä yhtään mitään näistä asioista. Talojen hoito on täysin retuperällä. Mutta siis vielä sitäkin akuutimpi ongelma on nimenomaan just tämä talouden hoitaminen. Ja vaikka me ei siis vuokralaisaktivisteina saada niitä tietoja enää siinä laajuudessa, kun silloin aikaisemmin saatiin. Silloin kun oli nämä alueelliset yhtiöt, me saatiin paitsi näiden hoitokulujen selvitykset, että miten ne on jaettu. Me pystyttiin kysyä, että mitä siinä jos siinä lukee että pihahoito, niin me pystyttiin sieltä koska tahansa kysyä, että mitä siinä on sisällä. Ja ne pystyy avaamaan sen. Ja sen lisäksi myös niin kuin, oli mahdollista saada tietää kaikki pääomakulut, miten ne muodostuu. Mutta kun Hekasta tuli tämä yksi yhteinen yhtiö, minkä tämä nimenomaan oli Jaana Närön agendalla, niin sen jälkeen näihin pääomakuluihin ei pääse sisälle. Ainoa tieto, mikä sieltä tulee, niin on tällainen yleinen selvitys, jossa on ikään kuin otettu tämmöinen Hekan normaali asunto. Eli ikään kuin, että jos otetaan keskiverto Heka-asunto kaikista niistä 5-10. Eli ne antaa ne pääomakulut könttänä, eikä jaoteltu eri alueille. Mutta siitä huolimatta niin siitä näkyy mielenkiintoisia asioita niistä luvuista. Yksi on se, että just nämä tyhjillään pitämiset on lisääntyneet valtavasti. Ja niistä myös Hekatalouden asukkaiden puolesta Hekan taloutta valvova henkilö, jonka nimeä mä en nyt just muista, mutta kuitenkin niin Hekatasolla valittu. Hän on nimenomaan tehnyt kyselyn siitä, että miten voi olla mahdollista. Se on aikaisemmin ollut vähän päälle 40 senttiä neliö, nyt se nousee yli 80 senttiä. 40 sentin korotus ensi vuodelle tyhjillään olosta. 100%. Vaikka pitäisi olla siis niin kuin 100% kysyntä myös. Siis jos keneltä tahansa kysyy, niin kaikki sanoo, että asukkaita on tulossa ja se on totta. Eli tämä kuulostaa todella oudolta, vaikka oliko se nyt 4 tai 5 melko isoa peruskorjausta on päätetty tehdä ensi vuonna, niin silti se, että ne aiheuttaisi tällaisen paineen väistöasuntoina, niin ei ole todennäköistä, että tällaista tilannetta tulisi, vaan mä oikeasti niin kuin olen vakaasti sitä mieltä, että jos tässä joku laskelma on taustalla, eikä ole kyse vaan siitä, että halutaan tavallaan liikkumavaraa siihen vuokrankorotukseen esittämällä tällainen hatusta tempastu peruste, niin se on se, että ne tajuaa, että kun vuokra nousee, niin asuntoja jää enemmän tyhjilleen, joten vuokraa pitää nostaa enemmän, että voidaan kattaa se. Jolloin siis tämä on aivan järjetön asia, eikä kukaan puhu. Se on se logiikka tässä. Mutta siellä on vielä muita asioita. Vuositasolla niistä tyhjistä, siis ihan kappalemääräisiä. Joo, Hekalla on joku, paljon silloin 53 000 asuntoa. 50 000 asuntoa vähän yli. Kuinka paljon siellä on tyhjinä? Itse asiassa se on yllättävän pieni. Siis se on riittänyt se 40 senttiä neliöllä hyvin niin kuin kattamaan aikaisemmin. Niin tarkoitin asunto. Asuntolukumäärää mä en osaa ihan sanoa, koska se pitäisi kaivaa sieltä vuosikertomuksista. Siinä onkin kaivamista sitten. Mutta siis tämä ei ole ainoa juttu, missä näkyy selkeästi se, että tässä on jotain mätää. Toinen sellainen hyvin outo luku, jota myöskään kukaan ei ole pystynyt kommentoimaan ja kertomaan, mistä se johtuu, on se, että suurin piirtein samanlainen nousu, tai siis isommasta luvusta kyllä lähdetään, että prosentuaalisesti ei ole yhtä massiivinen korotus siltä kuluerältä. Mutta joka tapauksessa niin kaukolämmön hinta on Hekan laskelmien mukaan nousemassa jälleen 25% ensi vuonna. Mitään tällaista ilmoitustahan Helen ei ole antanut, vaan kaukolämmöstä on kerrottu, että hinnoitteluperusteet kylläkin muuttuu ja jotain muutoksia on tulossa. Ja kun muutoksia on tulossa, niin totta kai se tarkoittaa, että hintakin nousee. Mutta ei ole mitään niin siis näyttöä siitä, että Helenillä olisi varaa jälleen kerran. Sehän on tehnyt massiiviset korotukset nyt monta vuotta peräkkäin kaukolämmön hintaa. Ja mä väitän, että niille on liiketaloudellinen ongelma, jos ne jo oikeasti aikovat nostaa 25% jälleen. Eli mä en usko, että sekään on totta. Siinäkin luvussa on ilmaa. Siis niillä on Helenillä on tietysti ajatuksellinen ongelma, koska sieltä ajettiin, se oli se nyt se hiilineutraalisuustavoite pudotettiin 2025. Ja kuka tahansa ymmärtää sen järjestelmän koosta, ja sitten heille joulu vielä niin suunnitelma.
edes, niin kuin, että se on eri asia, jos sulla on edes. Se oli vissiin viime vuonna, kun se tieto tuli. Että jos sulla on niin kuin valmiit suunnitelmat, niin okei, teoriassa voi olla mahdollista, että noin se järjestelmä pyritään muuttamaan. Muuttamaan niin kuin parissa vuodessa. Käytännössä heillä ei ollut vielä siis suunnitelmia siitä, että mistä tulee korvaava energia. No, jos tämmöisiä suunnitelmia tehdään, niin voidaan odottaa se kyllä. Niin, mutta joka tapauksessa siis tästä ei ole tullut mitään, ja mä en usko, että Helen pystyy tekemään sitä ihan siis niin kuin taloudellisena ratkaisuna. Ei ole mahdollista, että Helsingissä joka vuosi, puhuit, että jos tulee prosentin korotus joka vuosi hintoihin, mutta nyt näyttää siltä, että tulee 25% korotus joka vuosi. Niin sitä ei voi kovin montaa kertaa tehdä ennen kuin kaikki vetää putket uusiksi, että saadaan Vantaalta halvempaa energiaa, koska se kustannus nousee niin kovaa vauhtia. Mä en usko, että se on totta. Siis se ei tule toteutumaan. Eli se kertoo siitä, että vaikka niin kuin meillä asukkailla on siis tämä asukasdemokratian kautta tavallaan nämä edes niin kuin minimitietyt tavallaan oikeudet saada tietoja, niin tässä kohtaa on toimittu sillä tavalla, että ei ole kerrottu niitä tietoja, vaan heitetään sinne hatusta niihin kohtiin, mihin ikään kuin voidaan olettaa ja joista on vaikeampi tarkistaa lukuja, joita ei voi katsoa. Ja sitten vielä Simolle ihan nopea vastaus, kun sä puhuit tästä, että mikä on tämä vaikutus näihin, kun leikataan näitä kuluja näiltä talotoimikunnilla tai vuokralaistoimikunnilta ja kaikilta. Niin itse asiassa Hekahan asetti sen tehtävän sillä tavalla, että sieltä pitää saada 500 000 säästöt näistä. Eli se on se, mitä ne haluaa tehdä. Mutta siinä kohtaa taas talousluku. Ne unohti kertoa, että jo edellisenä vuotena niistä budjetoiduista rahoista, joita asukastoimikunnille ja toimintaan oli laitettu, palautui 350 000 Hekalle. Mutta ei vuokralaisille. Ei, vaan Heka käyttää ne sitten ihan mihin vaan. Mutta siis sehän tarkoittaa, että jos pyrittiin niin kuin 500 000, niin eihän tässä olisi tarvinnut paljonkaan nipistää, mutta ne teki sen silti koko homman. Ja sitten siinäkin taas näkyy se, että ne ei tiedä yhtään, mitä ne on tekemässä, koska sitten ne sanoo, että tämä on vuosipalkkio. Eli sen lisäksi, että muuttui tämä määrät ja nämä kaikki, niin muuttui se maksutapa, että maksetaan vuosipalkkio. Ja meidän VTK:ssa viimeksi keskusteltiin tästä, koska me päätettiin, että me tarkistetaan, me selvitetään, että jos on vuosipalkkio, niin montako kokousta täytyy istua, jotta saa vuosipalkkion? Entä jos keskellä vuotta vaihtuu henkilö, niin kummalle maksetaan, laitetaanko puoliksi tai miten se tehdään? Ja yksikään henkilö sieltä Hekalta ei pystynyt kertomaan sitä. He myönsi suoraan, että heillä ei ole aavistustakaan, miten tätä tullaan. Ei mitään havaintoa asiasta, joo. Ja siis kaikki nämä kertoo siitä, että siellä ei nyt siis niinku kukaan siis tiedä. Joku mättää, sä käytit termiä, että mätäsysteemi. Tämä on minun näkökulmasta vuosikymmenen suurimpia kusetuksia, missä nyt asukkaat, vuokralaiset on maksumiehinä. Että joku siinä nyt mättää. Ja nyt kun puhuttiin segregaatiosta, niin tässä oli tissyäkin tuossa vaan paljon. No mikä ettei. Vuokralaistoimikunnassa ja myös vuokralaisneuvottelukunnassa on käyty monia vuosia keskustelua pisteytyksestä. Että Hekan hallitus pyrkii pisteyttämään, jossa nyt kyllä se segregaatio toteutuu pahimmalla mahdollisella tavalla asuinalueen mukaan. Joo. Asutko lähellä metroa? Asutko lähellä kauppakeskusta? Asutko lähellä sitä ja tätä? Aivan järjettömiä perusteita, joille ei ole mitään konkreettista pohjaa. Ja tällä tavalla sitten vuokraa säädellään. Ja tästä on VTK:ssa, VNK:ssa on vuosia taisteltu, että onko tämä pisteytys nyt onko se millään tavalla tasa-arvoista ketään kohtaan. Ja jos ajatellaan vielä näistä palkkioista, niin kyllä mä ihmettelen, että jos, otetaan taas esimerkki, että jos talotoimikunnan puheenjohtaja, joka on tähän mennessä saanut noin vuokralaistoimikunnan kokouksista noin 500 euroa vuositasolla, niin nyt maksettaisiin kerran vuodessa 150 euroa, niin mikä on se Hekan tapa motivoida asukkaita, vuokralaisia, asukasaktiiveja? Ja palaan siihen, mitä sanoin jo aikaisemmin, että yritetään
stumpata se ruohonjuuritason, se asukasaktiivien toiminta. Eli tämä Hekan peräänkuuluttama vuokralaisdemokratia, ei sitä ole tätä menoa enää. Se ajetaan alas ja tämä on ollut nyt se trendi viimeisen 10 vuoden aikana, että koko aika, vaikka Himalehdessä puhutaan päinvastoin, että nyt asukaskokouksiin, tulkaa vaikuttamaan, niin ei se hirveästi motivoi vaikuttamaan ja järjestämään kevät- ja syystalkoita ja tätä yhteisöllisyyttä ja sosiaalisuutta. Ei tätä menoa ei kukaan enää jaksa vaivautua. Että se meni ikään kuin sillä tavalla, että sen sijaan, että kiinteistönhoitaja, tai mikä se oli aikaisemmin, nykyään ei saa sanoa enää huoltomies tai huoltohenkilö, vaan kiinteistönhoitaja, että kun hänen pitäisi tulla lakaisemaan lehtiä, niin asukkaat hoitaa sen talkoilla sillä määrärahalla, mikä on sitten olemassa siellä. Eli tehdään Hekan hommat. Ja sitten tuossa jo viittasin aiemmin urakoitsijoihin, että nämä urakoitsijat on kyllä, ainakin meidän näkökulmasta, niin ne on ihan persiistä. Että jotenkin musta tuntuu, että Heka ei pidä urakoitsijoita millään tavalla vastuullisena siitä, mitä he tekevät. Liittyen viheralueiden hoitoon tai yleiseen siisteyteen, niin nämä urakoitsijat, ulkoistetut urakoitsijat, ne on sellainen villilänsi, että Hekalla ei ole näihin mitään otetta, että hoituu miten hoituu. Toi liittyy siihen alueellisuuden purkamiseen, että kun tehdään noin iso konserni, niin kuin tavallaan Oy, niin se nyt oikeastaan melkein missä tahansa toiminnassa on se, että jos ei siellä sitä alueellista toiminnan tasoa, niin sitten ei ole eväitä, ei kyetä. Ei ole kontrollia. Ei ole kontrollia siihen tapaan. Kyllä, ja riskit lisääntyy siitä, että ei ymmärretä, mitä paikallisuudessa, niin kuin, mitä siellä tapahtuu ja mitä se vaatii. Ja myös samalla tavalla, että näitä virkoja sitten luodaan tyhjästä tai muokataan, niin mikä tämä vastuu sitten tällä viralla on ja miten se näkyy vuokralaisilla sitten myöskin. Suuri ongelma on se, että vuokralaiset talotoimikunnat ei saa tietää, minkälaisilla palvelusopimuksilla nämä tekee. Joo, se tietoa ei tule. Ei ole tietoa siitä, mikä on siivouksen tarkoitus olla taso, mikä on pihahoidon taso. Mistään näistä meillä ei ole tietoa. Ei tule tietoa. Joo, systemaattisesti Heka on vetänyt julkisia kilpailutuksia. Mutta siis se on tietenkin niin kuin salaisuus, että mitä sitten sovitaan. Se on julkista tietoa, kuka ne voittaa. Joo, mutta se, että tämä salaisuus... Periaatteessa se pitäisi löytyä sieltä kilpailu, kun se annetaan kilpailutettavaksi. Siellä lukee ne tietyt vaatimukset, mutta sitä sopimusta, että mitä sitten on varsinaisesti on sovittu. Että joo, siitä ei tule niin, koska siinähän on, että rappujen siivous tai saunojen peruspesu ja tällaisia juttuja. Se vaan itse tiedä, kun julkisia kilpailutuksia osallistunut, että niitä speksejä et voi niinku sen jälkeen, kun joku asia kilpailutetaan, niin sanotaan, että siihen kuuluu toi ja tämä ja noin. Niin sen jälkeen, kun se kilpailutus on mennyt, on valittu se, niin niitä ehtoja ei voi muuttaa. Mutta saatiin markkinaoikeudessa jonkun toisen toimijan vetämänä. Täsmälleen näin, mutta ongelmahan on se, että kun Heka ei ole enää osa Helsingin kaupungin organisaatioa, vaan se on itsenäinen yhtiö, niin siinä yhtiön tekemiin sopimuksiin ei pääse enää kiinni. Pöytäkirjaan kirjataan korkeintaan siis suurimmat, isoimmat remontit tai tällaiset kilpailutukset, joissa puhutaan siis miljoonista. Mutta käytännössä näihin siivous- tai muihin sopimuksiin ei pääse mitenkään ohi Hekan hallituksesta. Meidän lapussahan on hyvä, meidän talossa on hyvä, se on 2 taloa, 88 asukasta. Ja se, että nämä puskat on vedetty ihan niin kuin luotisuoraksi ja sitten se loppuu sinne tie ja sitten nämä toiset talon puskat, niin se kilpailutus on varmaan just loppunut, perjantaina kello 16.00 nämä toiset puskat, niitä ei ole leikattu ollenkaan. Ja sitten täällä puolella on sitten niin kuin tammentarhasta kaikki putsattu, mutta sitten
niin kuin talossa taas tänään astuu varmaan 100 tammentorpan päälle. Eli se niin kuin, oikeasti se on niin kuin katkenut näin. Alueella. Se, että kun 2 taloa ja sitten raput on tosi käsittämätöntä. Ja lakihan sanoo, tämä on lakisääteinen juttu, että kun tulee tarjouskilpailu, halvin on otettava. Kyllä. Ja kyllä se mun näkökulmasta on niin, että halvalla saivat ja halpaan menivät. Hyvin monissa näissä urakointiasioissa. Sitten tässä oli yksi hyvä pointti, oli kun puhutaan Hekan uudisrakentamisesta. Niin sä sanoit aika hyvin, että nämä vanhat taloyhtiöt, 4-50 vuotta vanhat taloyhtiöt, niin ne päästetään rapistumaan. Kyllä. Ja samaan aikaan voimallista uudisrakentamista. Että Jätkäsaareen sitä, tätä ja sutta tehdään. Mutta se, että miten on varaa päästään nämä vanhat, oikeastaan ihan hyvät talot, jossa on perustukset pystyssä, niin ne menee sinne pesuveden mukana, että ne päästetään rapistumaan. Ja sitten kun se on tilastojen mukaan tuommoisen suomalaisen kerrostalon, kivikerrostalon, se oletettu käyttöikä on noin 5-60 vuotta. Niin käy pian niin, että ne talot romahtaa ja sen jälkeen rakennetaan vaan uutta sutta. Niin miten Hekalla on varaa tähän? Mä ihmettelen. On sitä varaa, kun vuokralaista maksaa kaiken. Olette saaneet hyvää keskustelua aikaiseksi, mutta otetaanko vähän Tämän ulkopuolisen kommentin Hekalla on täällä solidaarisuudesta. Mutta se, mitä mä nyt tästä olen ymmärtänyt tästä teidän puheesta, tai ylipäänsä tässä nyt jo, sanotaan, että olen joutunut seuraamaan varmaan vuoden 2, niin mun mielestä Hekan, se joka on töissä Hekalla, se on suojatyöpaikassa. Se on täysin korruptoitunut paikka, perkele. Kyllä. Ja te täällä puhutte siitä, että ne tekee tätä ja tota. Ja siellä asuu kumminkin lähes 100 000 helsinkiläistä. Kuinka paljon helsinkiläisiä? 500 000. Se on 500. Eikö muka saada kapinaa aikaiseksi? Mä en taju ollenkaan sitä ihme jaaritusta. Se on täysin korruptoitunut paikka. Siellä tosiaan ihan ihmiset, hyvä veli, hyvä sisko, sä saat tonnia, sä saat tonnia, sulle tuo ja sulle tää. Ja me istutaan täällä, niin kuin, mä puhun asukkaista ja vuokralaisista, että tämä on kestettävä. Ja mä muistan joskus 20 vuotta sitten, kun mulla asui paljon kavereita kaupungin asunnoissa. Ja mun mielestä ne oli aika nättejä. Et ne oli ihan Herttoniemessä kävi aika usein Siilitiellä ja sitten siellä vähän kauempana niin, näiden ystävieni luona niin, ja sukulaisiakin siellä asui. Niin ne oli ihan semmosia, ei niitä tiedostanut välttämättä jostakin kovan raha-asunnosta. Ne oli ihan kivoja. Nyt kun mä kuuntelen näitä juttuja, niin mulla on ihan siis silmät renkaina, että paikat homehtuu ja maalit tippuu ja että on suurin piirtein niin kuin hengen vaarallista asua jossakin asunnossa, niin onhan tämä nyt mennyt ihan kauheaksi. Mistä tämä johtuu? Tämä johtuu mun mielestä nimenomaan siitä, no mä nyt sanon ihan suoraan, että mun mielestä tämä johtuu siitä, että kun tästä tehdään niin hirveän suuri yksikkö. Kyllä. Ja minkä takia tehdään suuri yksikkö? Sen takia, että joku taho, joku harva taho, siitä jotenkin käärii jotakin itselleen. Et siis eihän ole mitään järkeä siinä, että omistaja, joka on Heka, niin haluaa niin oman omaisuutensa rapauttaa. Niin mikä ihmeen järki siinä on? Et se haluaa, niin kuin, että siis, kaikki menee niin kuin itse estää. Mä oon miettinyt nyt yhtä, ei liity Hekaan, mutta kaupungin kiinteistö siellä lähellä verkkokauppaa. Mikä se olisi semmoinen iso siinä rannassa kuin makasiini, joka myytiin eurolla jollekin. Siis joka arvo oli jotain 100 miljoonia euroja. Niin tässä on ihan se sama kuvio. Että siis tämähän on niin kuin Simonkin sanotaan vedätystä. Ihan puhutusta vedätystä. Ja meidän täytyy saada joku liike aikaiseksi. Että siis saataisiin niin iso yleisö herää. Pitäisi saada, mutta tämä on rikollista, että on vuokralaistoimikunnassa, vuokralaisneuvottelukunnassa on kiinnitetty huomiota, että Heka on toiminut aika monissa tilanteissa lainvastaisesti. No miksi se vuokralaistoimikunta toimi? Koska meille ei anneta tietoa eikä mahdollisuuksia vaikuttaa. Sitten pitää mennä kadulle kylttien kanssa. Niin kuin yritettiin nyt tässä. Eikä sitä voi tehdä äänettömästi. Äänettömästi nostetaan vuokria, sitten pidetään äänetön mielenosoitus. Ja minä olen raaimmat mielipiteet, mitä mä oon vuokralaistoimikunnassa kuullut, että Heka rosikseen. Että se pitäisi lähteä sieltä huipulta katkomaan päitä. Ja valitettavasti minun on sanottava, että nyt kun tästä tehtiin tämä yksi suuri yhtiö, niin Jaana Närö
kautta Hekan hallitus, niin siellä ne syntipukit on. Että nyt ollaan menossa siihen suuntaan, että vuokralaiset, ne jotka maksamme heidän palkan, me ei ole enää mitään. Niin me maksetaan näiden suotyöpaikkalaisten. Nimenomaan suojatyöpaikka, kyllä. Siinä sanoi hyvin, että neuvottelukunta on nyt lamaantunut. Haluatko jatkaa? Voisin jatkaa siitä, että mun mielestä siis se, mitä silloin täytyy tehdä tällaisessa tilanteessa, paitsi sen lisäksi, että nyt tietenkin nyt tulee uusia henkilöitä, kun asukkaiden kokoukset syksyllä. Ja sen jälkeen sitten VTK katsoo, että ketä lähettää, niin jokainen VTK voi miettiä keskuudessaan, että onko ollut sellainen edustaja siellä, joka on sitten tuonut näitä epäkohtia ja käyttänyt puheenvuoroja. Mä tiedän, että VNK on myös hyvin myrkyllinen paikka, että siellä on klikkejä ja muuta, se on vaikea toimintakenttä. Mutta sitäkin tärkeämpää olisi nimenomaan verkostoituminen se, että ei jäädä siihen sen vuokralaisneuvottelukunnan vangiksi, että jos ne ei jotain tee, niin asukkaat ei ikään kuin voi tehdä mitään. Vaan heidän rinnalleen ja ohi pitäisi luoda sellainen asukkaiden, vuokralaistoimijoiden, aktiivien verkosto, joka on kykenevä tavoittaa koko Helsingin kaupungin asuntokannan mahdollisimman laajasti, joka jakaa yhteystiedot, joka jakaa informaatiota, joka suunnittelee nimenomaan poliittista vaikuttamista ja muuta. Jos VNK ei halua tehdä sitä, niin eihän nyt mikään niin kuin 340 ihmisen kopla voi estää 93 000 ihmistä toimimasta. Sehän on vaan sitten niiden 93 000 ihmisen saamattomuutta, jos näin tapahtuu. Yksi asia on tuossa, kun sanottiin, että rajuna toimenpiteenä rosis, niin sehän olisi tavallaan ilmiselvä. Vaikea. Mutta siihen pitäisi tietysti saada, no ensinnäkin oikeudenkäyminen on kallista siviilipuolella. Ja sitten toinen juttu, että se pitäisi olla joku riittävän ilmiselvä, että siihen saataisiin riittävä volyymi ihmisiä taakse. Niin kun, että jos on esimerkiksi 1000 ihmistä, joka tämä koskee tämä asia, niin silloin se ei olekaan enää niin kallista. Sielläkin saattaa joukossa olla jotain ihmisiä, jotain juridista asiantuntemusta, jotka kykenee niin katsomaan niin jotenkin päälle, että onko tämä semmoinen, että tämä kannattaa viedä. Niin kuin, ja sitten toinen juttu, että valmistelemaan, kerätä tietoa muuta, mikä vähentää sitä prosessin kustannusta. Kyllähän se käräjäoikeus, niin kuin, sehän on se paikka, että jos niin epäillään suoria laittomuuksia. Kyllä. Ja se on semmoinen, että siihen niin siitä alkaa Oy:ssäkin niin kuin, aletaan ihmettelemään, jos sieltä tulee käräjän päätöksiä, koska kyllähän ne asukasdemokraattisia huutoja toimitte laittomasti, ei toimi. Ja niin edespäin. Siinä on vaan se ongelma, että tuollaisessa tapauksessa pitäisi olla näyttöä, ja Heka on vuosikausia hoitanut tämän kaiken niin, että mitään näyttöä, mihin asukkailla voisi olla pääsyä, ei käytännössä ole. Kyllä. Mitään sopimuksia ei kirjata sillä tavalla, että niistä kävisi ilmi just tämmöiset väärinkäytökset, hyvän veljen kanssa tehdyt sopimukset, joita siellä on jatkuvasti. Muutamiin näistä ollaan päästy. Meillä Eero Rasijärvi Siilitiellä niin nimenomaan käräytti sieltä parikin isännöitsijää. Sen jälkeen Heka päätti, että hän ei saa enää toimia siellä asukasedustajana, vaan hänet laitettiin pois siitä, koska hän oli liian hyvä ja sai käräytettyä ne isännöitsijät. Hekan isännöitsijät on jääneet kiinni vaikka mistä asioista. Ja Jaana Närö on joka kerta niissä painanut niin hyvin villasella kuin pystyy. Kaikkia näitä kiinni jääneitä isännöitsijöitä ei ole edes erotettu Hekalta, vaan heidät on vain siirretty toisiin tehtäviin. Ja kaikkea muuta tällaista on tehty, niin mä väitän, että tämä on yksi todiste just siitä, miten Jaana Närö toimii ja mikä hänen linjansa on Hekan suhteen. Ja se ei ole kyllä asukkaiden edun mukainen. Otetaan tässä välissä vielä... Jos jokainen maksaisi 2 viikkoa myöhässä vuokraa, niin silloin kun se tapahtuu, niin se pikkasen heilauttaa. Otetaan välillä vielä tästä kysymys. Jari. Jari Jakonen, ensinnäkin pitää kiittää valtavasti asukasaktiiveja. Tämä on valtava oppimiskokemus, että tosi painavia ja pitkän kokemuksen tuomia puheenvuoroja. Tämä on ihan, jos Rantalainen sanoi, että on noviisi mielenosoituksessa, niin itsekin on noviisi, että mä oon jossain niin kuin poliittisessa toiminnassa tai saatikaan tämän kaltaisessa tilaisuudessa niin kuin järjestämässä, että jotenkin on tuntunut nahoissa, että nämä asiat rupeaa kaatumaan sen verran sitten päälle, että ei voi jäädä enää sinne kotisohvallekaan. Ja tässä me nyt tämän yhdistyksen puitteissa sitten on samanhenkisiä ihmisiä sitten
että yrittää nyt tarttua edes jollakin tavalla tähän asiaan ja miten vakavalla ja tavalla sitten nämä asiat tässä on tullut monessakin suhteessa ja Santperillähän oli jo tuossa valmista niin kuin toimintasuunnitelmaakin, että tarvittaisiin sitten tämmöinen vaihtoehtoinen kanava ja sitä kautta ruveta niin kuin tietoisuutta kasvattamaan ja etenemään mahdollisesti sinne käräjäoikeuksiinkin. Mutta valtava kiitos kaikille aktiiveille ja sehän sai hyvin julkisuuttakin, kun lähditte vaan sinne sitten tempomaan. Niin... No se jonkin verran sai julkisuutta. Olin pettynyt kuitenkin siihen henkilömäärään, että se on vähän sitten sitä markkinoista kiinni, mutta parempi sekin kuin ei mitään. Mutta nyt tässä kun sä sanoit, että nyt kun tulee marraskuun mennessä tulee asukaskokous ja tulee lisää porukkaa, niin minä en kyllä ihan allekirjoita että nyt kun tulkaa sinne asukaskokouksiin, pääsette vaikuttamaan, niin jos mun hitto soikoo pitää sanoa siellä asukaskokouksessa, että tulkaa ihmeessä, mutta vaan minä, sihteeri ja sinä saatte palkkion. Niin... Semmoisen, mulle tuli tuossa mieleen, että siis okei, sä oot ihan varmasti oikeassa tuossa, että niin se on säännöllistä asioiden hoitojuttua, niin siinä se pienikin korvaus ja ennen kaikkea se, että on niin myöskin sille asukastoiminnalle riittävät budjetit, että voidaan järjestää asioita. Mutta tässä tilanteessa periaatteessa tämä niin kuin Hekan vuokrien korotusasia on nostattanut Hekan asukkaissa ihan varmasti niin paljon ajateltavaa, että jos joku rupeisi sitä nyt, kun lähestyy ajat, niin masinoimaan, niin niihin kokouksiin oikeasti voisi saada aika paljon vihasta väkeä. Kyllä. Mutta sitä pitäisi jollain niin kuin markkinoida, ei niin, että tule miettimään meidän vesikaivojen talkoiden aikatauluja, vaan että tässä on tämä asia, sinun vuokraasi korotetaan näin paljon. Haluatko tulla keskustelemaan, mitä voimme asukastoimijoina tehdä? Nyt jos ajatellaan tilastoja, niin Hekan tilastot, ne nyt on Hekan tilastoja, mutta se käytännössä kyllä konkretisoituu, että Hekan tilastojen mukaan asukasaktiiveja vuokralaisista on noin 10%. Kyllä. 10%, se on hyvin vähän. Ja se esimerkiksi meidän taloyhtiössä, se toteutuu just kyllä tilastojen mukaan, että meillä on 140 laillista vuokralaista, jänikset on erikseen. Niin meillä on asukaskokouksissa noin 10-15 ihmistä. Ja nyt jos mä marraskuussa sanon, että kiva kun tulitte, mutta mitä ette saa. Että hyvää hyvyyttä nyt, pannaan tuosta talkoon. Ja nyt mä edelleen palaan siihen, että jos, mikä on se mun kauhuskenaario, että ei saada talotoimikuntia pystyyn, niin mikä säästö? Sehän on Hekalle hieno säästö, että sun ei tarvitse maksaa määrärahaa ja kerhohuoneesta. Tästä mulla on jo faktaa, että esimerkiksi kerhohuoneet, jos ei ole talotoimikuntaa, niin kerhohuoneen ovet pannaan lukkoon. Toiminta lakkaa. Ja tämä on nyt, anteeksi minun sanomaan näin, niin Jaana Närön ja hallituksen se lopullinen tavoite, että niin siis olkaa hiljaa. Tosiasiassahan siinä ei mistään säästöistä kysyä. Ei ole. Jos puhutaan 50 000 asunnon niin vuokra-asuntoyhtiöstä, niin asukasdemokratian kustannukset on. Joo, Hyttysen pieru. Mutta tarkoitus on tietysti se, että sitä toimintaa ei kovastikaan olisi, koska se aiheuttaa huonoa PR:ää ja mehän olemme siis, me olemme talotoimikunta, vuokralaistoimikunta ja vuokralaisneuvottelukunta. Me olemme semmoisia punaisia vaatteita Hekan hallitukselle, että meiltä tulee pelkästään valitusta ja marmatusta ja reklamaatiota, niin ei me haluta tällaista, että nämä on hiljennettävä nyt. Eli sen takia talotoimikunnat olisivat nyt äärimmäisen tärkeä saada pystyyn kokoon. Ja just se, mitä Tiina sanoi, sitä verkostoitumista, että jokaisesta toimikunnasta otettaisiin toiseen toimikuntaan yhteyttä, muodostettaisiin tätä isompaa kokonaisuutta, joka sitten veisi vaikka kunnan valtuutetulle ja miettisi eteenpäin näitä tavoitteita. Ja meillähän siis
meillähän on ihan samanlainen tilanne tietenkin niin kuin Hekan muillakin alueilla, eli että kun järjestetään talotoimikuntien toimesta näitä asukaskokouksia, niin eihän ne ole mitenkään suosittuja. Ei sinne rynni väkeä paikalle. Mutta sitten taas siis niinku, se on tavallaan jo väärä johtopäätös, että koska sinne aikaisemmin ei ole tullut, niin sinne ei voikaan tulla, koska sehän ei ole totta. Se riippuu juurikin siitä, että miten näitä asukkaita lähdetään sinne, niin kuin, että mitä tehdään, jotta ne asukkaat tulisi sinne. Ja siis se, että teillä on kerhohuone, on ihan loistavaa, koska mehän joudutaan kutsumaan asukkaat jonnekin muualle, kun meillä ei ole kerhohuonetta. Me ei voida edes järjestää meidän kohteissa niitä kokouksia. Asukkaiden pitää illalla lähteä muualle, mikä siis rajoittaa vielä ja vaikeuttaa toimintaa. Mutta siis, että mitä voi tehdä yhtenä esimerkkinä vaan, niin nythän Heka, kun kohde täyttää tasavuosia, antaa tuplat määrärahat. Me sitten satuttiin täyttää 20 vuotta tänä vuonna ja me saatiin sitten 620 juhlien järjestämiseen. Ja kun tämä vuokrakorotus oli jo tiedossa, niin mä sanoin sitten, että mua ei kyllä hirveästi huvita juhlia juuri silloin, kun näitä ollaan löydässä lukkoon, että se ei ole varsinainen juhlan aihe. Ja me mietittiin, että mitä me sitten tehtäisiin. Ja sitten jos te olette katsoneet Maikkarin asian, mikä se on, asian vierellä, mikä se nyt on, tämä ytimessä, se on ytimessä, asian ytimessä. Siellä oli tämä Heka teema ja keskustelu, niin loppujen lopuksi meidän juhlathan olivat siellä sitten osana sitä ohjelmaa, koska me järjestettiin semmoiset teemalla ei kurjuutta kummempaa. Me lätkittiin pitkin seiniä Hekaa vastustavia mielenosoitus, semmoisia lappuja sinne ja meidän talotoimikunnan aktiivit pukeutuivat kurjuusteeman mukaan ja antoivat haastatteluja siihen lähetykseen ja muuta. Ja tämä ei ollut mikään itsestäänselvyys. Silloin kun mä sanoin, että me lähdetään tällaista ideaa toteuttaa, niin kaikki oli vähän silleen, että no ei sinne kuitenkaan tule telkkaria, ei me nyt sillä mitään julkisuutta saada ja mitenkään me nyt edes voidaan ja kuinka. Mutta sitten kun sitä vaan rupeaa pyörittämään sitä ideaa ja lähdettiin, niin loppujen lopuksi nämä meidän alunperin vastahakoiset tyypit on nyt antaneet jo useammankin haastattelun erilaisissa medioissa ja muualla. Ja se on niin todellakin vaikuttanut ja se ei ole ollut asia, joka tapahtui siksi, että joku vaan, että no niin, että tossa jotain, vaan se piti rakentaa ja se oli täysin mahdollista. Ja kyllä julkisuutta saa, jos sä saat ihmisiä kasaan. Kyllä. Jos saat ihmisiä kasaan, mutta sinä sanoit hyvin, että tämä olisi minulle kapina. Pitäisi nousta parrikaadeille. Ilman muuta vaan sinne sitten, että nyt pitää Ne tekisi siis lähetyksen teidän sieltä kohteesta suoralla lähetyksellä haastattelussa, mikäli mahdollista. Niin on mielellään näytä. Tulkaa paikalle. Siellä on kuitenkin vähintään puolet asukkaista ihan raivovammassa. No, se pitäisi nyt, jos ei muuten niin tähän vuokran korotukseen vedoten, niin yrittää näihin asukaskokouksiin, että emmekö me voi herätä nyt, että eihän nämä voi jatkua. Jos tämä trendi on koko aika, tämä mihin se nyt on ollut menossa viime vuodet, niin kyllä meillä on aika vähäiset ne vaikutusmahdollisuudet. Sitten kun saa riittävän ison ryhmän kasaan, niin sitten kun rupeaa valtuustoon päin vaikuttaa, niin kokemuksena meidän asuntopoliittisesta toiminnasta, niin pitäisi pyrkiä ehkä siihen, että koittaa niin kuin mahdollisimman monesta valtuustoryhmästä saada poimittua niitä ihmisiä, jotka on oikeasti tästä kiinnostunut, koska jos saa vain yhden puolueen tai jonkun ryhmän tulemaan niin kuin kollektiivisesti mukaan siihen, niin siinä on se ongelma, että sitten kun se niin kuin tavallaan kiinnittyy siihen puolueeseen se asia, jolloin muut puolueet automaattisesti ei lähde samalla tavalla ajamaan, ei nyt ihan silleen, mutta tietyllä tavalla tämmöistä, niin kuin, jos on pitkäjänteistä vaikuttamista, niin siinä tulee se tilanne, että se pitäisi saada niin kuin jollain tavalla silleen, niin kuin, vähän, että sitä mielenkiintoa on niin kuin koko siellä valtuustossa, koska niille kuitenkin sitten, jos ne rupeaa kunnolla hämpyinen, niin niille Hekan on vastattava ja annettava kuitenkin toisen tasoisen tietoa kuin mitä on sitten tässä. Ja siis sehän on niinku jo selvä osoitus siitä, että esimerkiksi Vartiainen konsernijaoston puheenjohtajana niin tajusi, että miten iso moka tässä on tehty, koska sehän nimenomaan sitten kesäkuussa toi 19.6. muistaakseni vai 26. No kuitenkin kesäkuun loppupuolella
konsernijaoston kokouksessa, niin hän nimenomaan antoivat moitteet sekä Hekalle että Hasolle siitä, että molemmissa on laiminlyöty näiden lainojen korkojen riittävän niin kuin arviointi, siis se, että minkälaiset riskit niihin sisältyy, mitä niille pitäisi tehdä ja muuta. Ja Vartiaisen aloitteesta annettiin se moite ja toinen kokoomuslainen tuki. Ja se kertoo siitä, että kokoomuskin tietää, että nyt on niin isot mokat kyseessä, että on pakko kirjauttaa se sinne niin, että Vartiainen on kiinnittänyt tähän huomiota, että se ei kaadu Vartiaisen niskaan, jos tämä homma menee eteenpäin. Naro muistaakseni on kokoomuslainen. Naro ei kuulu käsittääkseni mihinkään minulla on sisäpiirin virallisesti, mutta saattaa sympata, se on toinen se. Ja mua ihmetyttää nyt. Mutta sekä tuolla korkealla poliittisella tasolla se on niin kuin tunnustettu se mukaan. Kyllä, on sitten täällä ihan ruohonjuuritasolla nyt, että minäkin olen täällä sitten. Tiina sanoi aika hyvin tuossa, että Heka, nyt palaan siihen mitä aikaisemmin puhuttiin, tämä onneton taloudenhoito, josta me emme saa tietoa. Nyt kävi esimerkiksi vuokrankorotusten yhteydessä niin, että Heka aliarvioi korkokustannusten nousu. Ja nyt meidät pannaan maksamaan tämä heidän virhearvionsa. Ja mä en oikein ymmärrä, että johonkin tämä pitää henkilöityä, että onko tässä ketään, ketkä oli Pertti Levon aikana rivissä. Siis tämä meidän turkulainen maanmainio toimitusjohtaja, niin jotenkin silloin tuntui, että hommat hoituu ja sitä tietoa jaettiin eteenpäin, mutta nyt on ihan eri ääni kellossa. Mutta se johtuu siitä, että Heka on nykyään yhtiö ja yhtiö ei tarvitse toimia samalla tavalla avoimesti ja sehän on se syy, miksi kunnallisia toimijoita muutetaan yhtiöiksi, jotta ne saadaan piiloon julkiselta valvonnalta ja rajoitettua demokraattista valvontamahdollisuutta. Ja se on tietysti se, että silloin kun on paljon pieniä yhtiöitä, niin niillä yhtiöillä ei myöskään ole sen enempää niin kuin tiedonantovelvollisuutta, mutta kun ne on kuitenkin alueellisia, niin sä pystyt niistä tunnusluvuista kaivaa paljon enemmän, kun sä tiedät, että tämä koskee näitä taloja, tämän alueen taloja. Se on tietysti se konsernirakenne on semmoinen, että sillähän viedään niin tavallaan julkista valtaa sinne pimentoon yrityksen salaisuuden. Niin, nimenomaan se on yritys ja sillä on erilaiset velvollisuudet. Mutta yksi juttu vielä tästä, että kun kaikkialla on koko ajan nyt toisteltu tätä, että se johtuu niistä korkomenoista, niin ei johdu. Siis ainakaan mikäli ne eivät siinäkin kohtaa sitten taas ole keksineet hatusta jotain lukuja. Siis kun katsoo niitä pääomakuluja, niin siis nämä mun mainitsemat tyhjilläolo ja lämmityskulujen nousut on isommat osuudet siitä. Ne on isommat kuin ne korkokulujen aiheuttamat lisäkustannukset. Eli ei se korkokustannus ei ole se kaikkein suurin edes näistä, vaan siis todella oudosti juurikin. Siihen vedotaan kuitenkin. On, koska se on selitys, joka menee tällä hetkellä läpi, koska kaikki tietää, että korkotaso on noussut ja kaikki muutkin käyttää sitä samaa selitystä ja näin. Mutta mä väitän, että se ei ole koko totuus siitä, mistä hekalaiset nyt maksaa. Ja nyt tuli vielä, kun asunnottomista puhutaan, eikö Helsingin kaupungin asunnot, niin sehän olisi se priorisoiva tekijä tässä, että miten asunnottomia, syrjäytyneitä nuoria, niin ei edelleenkään mahdu typerän maallikon logiikkaa, että Hekalla on varaa pitää 8-12 kuukautta kämppiä tyhjänä. Sekin huoli nousi just siinä, että miten se on mahdollista ja onko se sitten mahdollinen rikekin siinä takana, kun me mietitään, että mistä me voidaan vedota. Koska ihan perustuslaissa ja sosiaalihuoltolakikin puhuu asunnottomuudesta ja siitä, että miten turvattava on. Yksi asia kyllä ja just tätä jonotusta puhuttiin, että jonoja ei enää samalla tavalla olekaan. Et yksi asia, mikä on yksi semmoinen asia, mistä ne joutuu sitten kuuntelemaan, on se, että jos katsoo ne ARA-lainoituksen ehdot ja koittaa tonkia, että noudattaako Heka ARA on tekemässä erityistarkastusta Aralle. ARAn toimesta on tekemässä. Eli koska ARAlla on oikeus saada, kun ne on kerran niin lainottanut niitä, kyllä. Niin niillä on ja oikeus saada ne tiedot. Tietää, mitä tapahtuu. Ja Hekan toiminnassa on sitten ollut niin toista semmoista
Kyllä. Ja sattumalta juuri nyt sitä tutkitaan. Ja sitten taas, jos ajatellaan, toitotan tätä ruohonjuuritason esimerkkejä, että sen näkee, väittää Heka mitä väittää, että jonoja ei ole ja niitä puretaan ja ihmiset saa asuntoja, niin meidän taloyhtiössä, siis 5 rappua, 62 asuntoa, 140 ihmistä, 1 delas, 1 muutti pois ja 1 joutui demisosastolle, 3 asuntoa, joihin on tehty remontti, niin kaikki ovat olleet tyhjillään noin 6-10 kuukautta. 3 aivan vuokrattavissa vuokrakelpoisia asuntoja, että muutta sinne, niin ei. Tässäkin on se... Tuossa Jussilla on varmaan hyvää tilasta, että miten se on muuttunut parin vuoden sisällä nytten asunnottomuus, minkälaisia lukuja siinä on? Se on se kokonaislukuhan on ihan hissuksen 2018 siinä oli isompi käännös alaspäin, mutta se johtuu Helsingin tilastointimenetelmien muutoksesta, jossa he raivasivat jotain päällekkäisyyksiä sieltä. Ongelma on tietysti se, että he ei pystynyt sitten, kun siinä on kuitenkin paljon, niin sehän on paljon kiinni siitä, että miten ihmiset hakeutuu palveluihin. Tulee sitä kautta niin tavallaan näkyviksi, että ne ei tule suoraan. Kaikki ei ilmoittaudu asunnottomaksi niin kuin maistraattiin. Se on yleensä siinä vaiheessa, kun sä tarvitset niitä palveluita sitten. Nyt kun miettii kuitenkin, että tätä yhteistyötä on lisätty siinä, että sosiaalityöntekijä on mukana ja että näitä verkostoja on lisääntynyt, että ne oikeasti kohtaisi näitä vähävaraisia ja syrjäytyneitä. Eli tavallaan niin kuin se tuki ja tämmöinen olisi pitänyt niin kuin tavallaan näkyä tuossa jo näiden takaa. Mutta eikö se ole mitä Helsinki osoittaa pienempiä asunnottomuuslukuja vuoden jälkeen. Me ei vaan oikein uskota niihin kaiken kaikkiaan, koska meillä on kokemus meidän asiakasryhmistä, jotka me nähdään visuaalisesti, että se niin kuin määrän pienentyminen on. Et kokonaistrendi pitää paikkansa, että sieltä se hiljaa on tullut alas ja mä uskoisin, että se tulee valitettavasti nyt pysähtymään ja kääntymään nousuun oikeastaan aika pitkään aikaan. Ja niin siellä on, että mä kiinnitin semmoisen asian huomiota, siellä on tämmöiset erityisryhmät kuin nuoret alta 29 naiset ja maahanmuuttajataustaiset, jotka lasketaan sillä tavalla, että siinä on ei-Suomen kansalaisen tai sitten äidinkieli on muuttu suomi. Ja nämä ryhmät on tullut alas sieltä niin kuin jonkin verran. Maahanmuuttajat on aikaisemmin ollut aika rajusti yliedustettuna niin kokonaisprosenttiin nähden, että kuinka paljon on. Nyt se on tullut luku alas sieltä. Ja sitten jos laskee niin kuin tietyllä tavalla, sitten, koska siinähän on muita muuttujia, että voi katsoa sosioekonomisen aseman esimerkiksi, joka vaikuttaa asunnottomuusriskiin aika paljon, niin aletaan ehkä olla aika lähellä sitä mutta siellä niin kuin näiden muiden nuorten ryhmä on esimerkiksi kasvanut taas, vaikka se on monta vuotta pidentynyt. Naisten asunnottomuus on ihan lukumääräisestikin. Ja nämä on Helsingin lukuja, koska nämä Helsingin luvut selittää aika paljon sitä muutosta kuitenkin että se kokonaismääräisesti, mutta sitten taas niin kuin kadulla olevien ihmisten määrä ei mutta sehän on tietysti niin kuin, se on vähän toinen juttu kuin tämä suora vuokramarkkinajuttu, vaan se on kyse palveluista, mitä heille voidaan tarjota. Että ne niin kuin suhteellisen raskaat palvelut, millä ihminen pystytään asuttaa sieltä kadulta suoraan, niin niiden määrä on niukempi kuin se on ollut aikaisempina vuosina. Ja sitten vielä mitä tulee tähän eriarvoisuuteen, niin joku lohkaisi tuossa muutama vuosi sitten, että jos olet yksinäinen nainen, hankkiudut paksuksi, niin saat ekan vuokra-asunnon. Tämä on vain yksi karkaistu esimerkki siitä, että jos puhutaan syrjäytymisestä, niin yksinäinen oli sitten poikamies nainen tai poikamies tai sitten vanha piika. Hyvin vaikea on saada
Helsingin kaupungin se on ihan raaka tosiasia, että se, niinku, siihen ei kiinnitetä kauheasti huomiota, kun sitä pidetään niin itsestäänselvänä. Mutta nyt naisten osuus asunnottomuudesta. Tässä on koko ajan puhutaan kuitenkin, niin kuin, ne on silleen epävarmoja lukuja, koska puhutaan niin kuin palveluiden piirissä olevista ihmisistä. Sitä kautta ihmiset kirjautuu. Siellä tulee joku muutos palveluissa, niin joku ryhmä ei yhtäkkiä päädykään sinne tilastoon. Että sitten kun tulee joku 200 muutos, niin kun pudotus, niin kuin oli viime vuodesta tähän vuoteen, esimerkiksi maahanmuuttajana, Helsingissä maahanmuuttotaustaisten asunnottomien määrä, niin se oli jostain 300, tai siis vuodesta 2021-2022, koska 2023 lukuja ei vielä ole. Niin siellä oli joku niin kuin jostain 350 pudottu 180. No meillä ei näy mitenkään se, ainakaan niillä ihmisillä, jotka on siellä katutasolla, että nämä nyt olisi yhtäkkiä imuroitu pois sieltä. Ihan samalla tavalla se Mohammed ja Vlad siellä pyörii meidän palveluissa kuin aikaisemminkin. Eli siinä tulee niinku miettineeksi, että onko tässä onko jotain muuta, miksi ei näy. Mutta sitten nyt mä, joo, mutta että. Tuli vielä sivuhuomautus. Miten sieltä Aralta, niin onko siellä tavallaan hyvien ihmisten verkosto, onko siellä hyviä ihmisiä töissä, mitkä olisi huolissaan asioista ja on asiallisia ihmisiä? Siis mun kokemus aina Aran kanssa työskentelystä, Rossilahden kanssa tuli useinkin vietettyä aikaa. On se, että kyllä siellä siis niin kuin Aralla on tyyppejä, jotka ihan oikeasti niin kuin haluaa, että niitä rahoja käytetään niin kuin ne on tarkoitus käyttää. Että jos ne sen tarkastuksen tekee, niin sieltä kyllä kysytään ja selvitetään asioita. Mutta toki siinä on sitten se, että eihän tämä ole ensimmäinen kerta, kun se tehdään, joten Jaana nähdä tietää, mitä ne kysyy, mitä ne haluaa katsoa. Ja mä oon aika varma, että se on sen verran vanha kettu jo tässä vaiheessa, että tietää, että ne on kunnossa, mitä Ara haluaa katsoa. Että pikemminkin pitäisi olla niin kysyä, että mitä se ei ole viimeksi tarkastettu, niin sitten sitä ruvettaisiin penkoita jotain, että sieltä jotain löytyisi. Eli en usko, että ne mitään erityisen isoja väärinkäytöksiä löytää, tai sitten on tosiaan niin paha tilanne, että hyvä kun löytävät. Mutta siis näistä tyhjistä asunnoista vielä, että semmoinen ongelma on myös tässä tiedonsaannissa, että kun nythän ei ole enää olemassa talonkirjoja, niin meillähän ei ole millään tavalla mahdollisuutta tarkistaa myöskään sitä, että jos joku asunto näyttää olevan tyhjänä 8 kuukautta, onko se todella tyhjä? Vai onko siinä voimassa oleva vuokrasopimus? Se on täysin mahdollista, että joku vuokraa sitä asuntoa syystä X, eikä vaan asu siinä. Se on täysin mahdollista. Joo. Mun piti mulla ajatus tuossa kaksi, eli kun palaan tähän Simon esiin nostamaan asiaan, että tosiasiassahan niin kun vähän vaihdellen, niin noin 80 asunnottomista on miehiä. Ja miehiä, ja se on asia, jota pidetään jollain tasolla luonnollisena. Sitähän se ei luonnollisesti ole. Ei ole mitään syytä, miksi miesten pitäisi olla enemmän asunnottomia kuin muut. Tanskassa on myöskin, niillä on tavattoman jyrkkä niin kuin tilastodata, koska niillä kerätään kaikilta, jotka käyttää vähänkin niiden palveluja, niin kerätään niin kuin aineisto. Se on noin 10 000 ihmistä viimeksi, kun olen siihen aineistoon tutustunut. Ja niillä on oikeudet käydä pitkällä aikavälillä sosiaali- ja terveys kaikki tiedät. Eli se tilastollinen materiaali on sellainen, että oikeasti se, mitä se sanoo, niin se pitää paikkansa. Ja siellä on juuri tämä, että se sukupuoli on, se on se suurin riskin aiheuttaja asunnottomuudessa, ja siitä on poistettu mielenterveysongelmien, päihteiden käytön tai tyyppisten asioiden vaikutus. Se on se puhdas sukupuolen vaikutus. Se ei oikein ole tasa-arvo. Ei se ole millään tavalla tasa-arvo. Yhteiskunta ei ole mihinkään suuntaan Tämä liittyy tähän syrjäytymiseen, ja myöskin meidän ehkä semmoinen vähän, me ollaan toki kaiken näköisissä projekteissa mukana, mutta me aina haluttaisiin katsoa sitä asunnottomuutta niin kuin ei erityisryhmien, vaan sen niin kuin bulkin kautta. Että jostain syystä se on niin, että jos se nainen on asunnoton, niin se kiinnostaa paljon enemmän kuin se, että se mies on asunnoton. Haluatko se Kirsti sanoa jotain sattuu osumaan? Ja kun me nähdään, että niin tietyllä tavalla tämä erityispalveluiden tarve ja kaikki muu tämmöinen, niin tietyllä tavalla ne erityispalvelut usein liittyy siihen
että niitä pitäisi järjestää, kun se KO-ihminen on asunnottomana. Jos se ihminen saadaan asutettua riittävillä tukipalveluilla, niin se erityispalvelutarve häviää. Eli naisille on niin kuin esimerkiksi hankalampi ollut aina, varsinkin silloin, kun oli niin kuin enemmän massapalveluista vielä kyse. Väkimäärä oli yli 2-kertainen, melkein 3-kertainenkin silloin, kun mä oon aloittanut. Niin se, että useat niistä asioista puhutaan rauhasta, turvallisuudesta, muusta tämmöisestä, no kaikki tarvitsee niitä. Vaikka oli sukupuoli tai mikä tahansa sun, sun henkilökohtaiset ominaisuudet on, niin ne on inhimillisiä perustarpeita ja ne on korjattavissa siitä, että se ihminen saadaan asutettua, että se saa oman asunnon, jos on avain ovessa. Niin sitten ei tarvitse erikoistuneita johonkin ryhmään erikoistunutta palvelua järjestää, kun se ei kuitenkaan vie sitä ihmistä myöskään sieltä kadulta pois. Sä sanoit, mä yhdyn Jussiin myös jutussa, mutta sen kokemuksesta voin sanoa, että kun mä oon ollut asunnottomana asunut naisten asuntolassa, niin miten niin kuin nainen, mutta siitä on nyt 20 vuotta aikaa, miten nainen leimataan, että se on sitten taas siinä kohti eri asiaa. Niin, no se on pahempi juttu olla naisena asunnolla. Se on huono nainen, kun se loppuu niin, siis elämässä. Joo, siis se on varmasti ollut, että se niinku tavallaan, kynnys on ollut korkeampi, joutuu asunnottomaksi, mutta se juuri, että sanotaan, että meidän kulttuurisessa kuvastossa on semmoisen vapaan jätkäpojan, joka remeltää tuolla ja rantojen mies. Toki siis sekin on stigmatisoivaa ja leimaavaa, mutta se ei ole samalla tavalla, niin kuin, naiselle ei ole niin kuin löytynyt semmoista roolia, mikä olisi tämmöinen villivapaa nainen, joka vaihdelee metsissä. Ehkä se voisi olla nykyään jo aika se on varmaan sekin, että osa ihmisistä, sanotaan, jotka on D-kiksellä tai sillä muotokassiasteella, ei heillä ole motiiviakaan hankkia asuntoa tai hankkia vuokra-asuntoa. Mutta tätä mä kyllä edelleen Hekan politiikassa ihmettelen, se on vain absurdia, että sitten kun on ihminen, jolla on motiivi, joka on vuokramaksukykyinen, joka haluaisi vuokra-asunnon, niin ei vaan onnistu. Mieshän joutuu asunnottomaksi. Joo, ja sinä sanoit hyvin. Se on ollut se. Te sanoitte hyvin siinä, että nämä Hekan suojatyöpaikat, niin sieltä pitäisi ruveta, palaan siihen, mitä sanoin aikaisemmin, karsimaan näitä ruskeakielisiä keskitason virkailijoita, joille ei sinällään ole mitään käytännön merkitystä, että kun paisutetaan sitä organisaatiota ja sitten vuokralaiset pannaan ei voi sanoa enää maksumiehiksi, vaan maksuhenkilöiksi. Mä en tunne tosiaan Hekaa muuten kuin sen, että on ollut niin kuin sen junanjakojen kiinteistön kanssa tekemisissä, ja meilläkin oli se, koska meillähän se mitä kaupunki vuokrasi asuntoja ja me tuotettiin palvelua siihen. Ja meille tietysti se oli aika ikävää, jos asunto on tyhjä. Sekä niin kuin yhdistyksenä, koska ne auttaa ihmiset ilman sitä asuntoa, mutta myöskin palveluntuottajana, että sä et saa niitä rahoja. Kyllä me ihmeteltiin niiden niin kuin remppojen kestoa, ja meillä oli kuitenkin ihminen, joka saattoi roikkua päivän siellä puhelimessa ja huutaa kipeällä äänellä, että nyt jumalauta tuutte tänne näin. Ja silti se oli hirveän nihkeetä. Sehän monasti niin kuin noissa on tietyllä tavalla se, että tuommoisissa organisaatioissa, kun iso organisaatio, joka ilmiselvästi niin kuin sakkaa, se ei toimi. Niin se, että sen paskanhan tulee, niin kuin saa vastaansa, kun puhutaan suojatyöpaikoista, siellä voi olla perusvuokranlaskennassa ja muualla toimistoissa ja huollossa. Siellä voi olla ihmisiä, jotka oikeasti tekee perse pitkänä töitä. Kyllä. Koska töiden tekeminen on vielä kauhean paljon vaikeampaa, kun asiat on sekavia. Sä et tiedä niitä. Eli se on yleensä, ja se on se ihminen, joka joutuu tekemisiin sen vuokralaisen kanssa. Koska se on se ainoa puhelinnumero, joka sulle annetaan. Ja sitten sille huudetaan sille palvelutyöntekijälle, joka ei välttämättä ole. A, se on aika usein pienipalkkainen. B, se saattaa tehdä töitä ihan helvetisti, mutta sillä ei ole vaan välineitä niin kuin korjata sitä toimimatonta järjestelmää. Aika on tässä nyt rientänyt. Otetaan täältä vielä viimeinen kommentti kautta kysymys, ja sen jälkeen kysyn vielä teiltä jokaiselta vielä yhden asian. Niin
Joo, Sotikosken Timo Tapulista on asumisoikeusasukas pitkän linjan itse 5 lapsen isä. Ja tässä vaan katsoin ympäristöministeriön asuntopoliittista kehittämisohjelmaa 2128, niin tämä on 7 pääkohtaa, niin ykkönen on, että jokaisella on oikeus hyvään ja kohtuuhintaiseen asumiseen. Ja sitten kohta 4 on tämmöinen, kun asuntomarkkinoiden hinta ja vuokrakehitys on vakaata, niin nyt vaan niin ihmetyttää, että toteutuisi nämä nyt sitten ja kuuntelee näitä juttuja. Ja itsekin myös mä oon seurannut jonkun verran asumisoikeus. Siellä on 100-150 000 ihmistä, se on aika pieni se asumisoikeusasukkaiden osuus. Kuitenkin siellä on ihmisiä paljon ja se on semmoinen välimuoto niin vuokra- ja omistusasumiselle ollut. Siellä on ihan samat nämä ongelmat. Mä oon 3 eri yhtiössä asunut, että ei siellä ole niinku asukkaiden edustajia myöskään. Oletko sä Hasolla vai? No nyt mä oon Hasolla. No niin. Ja siellä täytyy sanoa, että se on parasti vaikka siellä, mutta sekin nyt näyttää lipuvan. Niin 12% tulee teillekin. No 100 nousi nyt niin mun kokonaiskulut tuossa viime korotuksessa nyt maaliskuussa. Tulee seuraava, en tiedä, mutta ihan sama kuvio siellä, että yleishyödyllisyys ei niin kuin sinällään, vaikka ne puhuu siitä, niin se on osakeyhtiömalli, ei siellä ole. Talotoimikunnat on myös niin tosi pieniä ja ei sielläkään niin kuin, tavallaan ääni ei kuulu sinne johtoon. Ei kuulu. Ja sitten toi kun Jussi sanoi aika hyvin äsken, että nämä pienemmän palkkatason työntekijät, niin mä en tiedä onko kukaan kiinnittänyt huomiota asukasaktiivisesti siihen, että Heka on aika tuulinen työpaikka. Tämä on mun henkilökohtainen työpaikan työilmapiiri. Henkilökohtainen kontaktipinta on se, että Hekalla nyt tässä 14 vuoden kokemuksen perusteella niin hyvin on tuulista, että siellä vaihtuu tämän tästä isännöitsijä tai työnjohtaja, olisi siivoustyönjohtaja tai mikä tahansa, niin aika monella viittaan tähän, mitä Jussi sanoi just, että kun ne on ylipaineistettuja, nämä matalamman palkkaluokan isännöitsijät tai tällaiset, niin heitä rasitetaan tarpeettomalla sähköpostirumballa ja sieltä ylhäältä päin tulevalla paineella, että vaan mitta tulee täyteen. Että jos mulla on sellainen pieni henkilökohtainen tilasto päässä, että nämä Hekan alemman tason virkailijat ja työsuhteet saattaa kestää 1 tai 2 vuotta. Ja silloin haetaan sitä, että missä se jatkumo on. Että jos hallinnollinen isännöitsijä, jos sen hermot kestää 1 vuoden, tai huollon työjohtaja hermo kestää 2 vuotta, niin ei ole sellaista jatkuvuutta sille toiminnalle, että jaha, taas tuli uusi ja taas tuli uusi. No mikä sille tuli? No ei, kun ei tästä tule mitään tällä palkalla. Et ihan liikaa hommaa. Plus, että ne työt tulee sitten sieltä sähköpostilla, että entiselle hallinnolliselle isännöitsille 1000 sähköpostia viikossa. Ei se ehdi kentälle enää. Ei se ehdi kohteisiin katsomaan, että mitä siellä tapahtuu, vaan se on siinä sen koneen ääressä, että herranen aika, mitä mä teen. Ollaan saatu todella hyvin myllärrettyä, mutta paljon on vielä työstettävää ja jatkettavaa ja vaatii myös vapaaehtoisvoimia tähän ja sitä verkostoitumista, mutta paneelilta kyselisin jokaiselta, että mikä on se yksi asia, mikä mättää ja mikä olisi joko siihen tai muu, mikä olisi se ratkaisu? Virpi. Voi elämys. Onko meillä viikko aikaa? Pari minuuttia. Niin, eli siis mun mielestä niin aika hyvin tässä on puhuttu, että johtaja vaihtuu. Ja sitten niin kuin oikeasti ajatellaan niin kuin asukkaiden viihtyvyys, asukkaiden sen asumista ja se, että pystyy niin kuin elää myös muutakin kuin pelkästään niin kuin sen asuminen vie kaikki, koko leivän, lääkkeet ja kaikki muun mahdollisuudet. Että pystyy käydä työssä. Eikä tarvitsisi ottaa mitään
tukia tai mitään tällaista vastaan. Sä pystyt elämään asumisen rinnalla. Mua taas sitten kiinnostaa nimenomaan tämän tilanteen muuttaminen ja miten se tehdään. Se on ainoa olennainen kysymys, koska muuten tämä vain jatkuu ja pahenee vuosi vuodelta. Sieltä on tulossa valtavat korjausvelat maksettavaksi, eli vuokrankorotukset jatkuu. Ja ainoa, mitä sille voi tehdä, on organisoida. Jos vuokralaiset ei järjestäydy ja toimi yhdessä, niin tämä jatkuu. Se on ainoa tapa, millä me voidaan muuttaa tätä. Joo, eli mulla nyt Hekasta lähinnä tulee mieleen se, että se on kuitenkin aina, eli se järjestäytyminen sillä tavalla, että siellä on ihmisiä, joilla on kuitenkin oma taloudellinen niin kuin intressi siihen, ja niitä ihmisiä on aika paljon. Jos puhutaan Helsingin kunnallispolitiikasta, niin muutamassa, paljon siitä nyt asukkaita? 600 000 on, niin. Melkein 15% on hekalaisia. Niin se on kuitenkin niin iso ryhmä, että jos sieltä vaikka 20-30% aktivoituu tuohon, niin sillä on ihan merkittävä painoarvo ja sinne nimenomaan niin kuin kolistelemaan rappuja. Et mitä Hekan toimintaan taas tulee, niin tosiasiassa kuitenkin, että okei, henkilö voidaan vaihtaa, mutta sinne voi tulla ihan samanlainen muuttu. Siinä ei, että se järjestelmä tietyllä tavalla aina mahdollistaa sen henkilön toiminnan. Ja tässä tullaan siihen, että kuinka paljon siellä Oyssä, esimerkiksi jos valtuusto oikeasti sitä vaatii, kuinka paljon Oyssä on sitä salattavaa. Sitä on aika hiton vähän, kun ei se tee mitään teknisiä innovaatioita, ei se toimi missään kilpailutilanteessa muiden kanssa. Kuinka paljon sen konsernin osakeyhtiöt. Eli se avoimuus on kuitenkin viime kädessä se, että jos johonkin paikkaan näkee sisälle, niin silloin siellä ei ole mahdollista huseerata samalla tavalla. Valitettavasti Helsingin linja on toinen. Niin, ja tuossa tullaan tähän henkilökysymykseen, että hän on todennäköisesti pitkäaikaiset niin kuin tämmöisen kunnallishallinnon palvelijat, niin todennäköisesti hän toteuttaa sitä konsernin strategiaa siellä. Hän voi olla henkilökohtaisesti vielä sössiä asioita, mutta kuitenkin hän tekee sitä, mitä se isäntä käskee hänen tekevän. Ja se on, sinne vaihdetaan sitä henkilöä, niin sekin on sen isännän käskyvallan alainen, että se konsernin hallinto antaa hänelle tavoitteet ja mihin mennään. Se on eri asia, että asioita voi senkin puitteissa hoitaa hyvin ja huonosti, mikä nyt viittaa siihen, että jos talousasiat on ihan sekaisin ja tuommoista, niin sitä ei ole kauhean hyvin. Et se nyt siinä Hekan hommassa on, että sitten taas mitä tulee niin kuin muuten yleisesti, niin kyllä sitä toivoisi, että tässä on niin kuin rakennusala täysin lamassa. Okei, korot on korkealla, mutta toivoisi, että sitä asuntorakentamista Helsingin kaupungilla on koska tahansa melkein 2 miljardia suoraa puhdasta rahaa tileillä. Ja tontteja löytyy. Ja tonttejakin on. 500 miljoonaa, niillä on ylijäämää joka vuosi. On. Ja myöskin tämä kysymys, että jos korot on ylhäällä ja materiaalit maksaa, niin tosiasiassa työ ei tällä hetkellä maksa, koska kaikki niin kuin iso osa rakennusyrityksistä ottaa mitä vaan just semmoisella hinnalla, että vaikka ei tarvitse kauheasti jäädä viivan alle, jos saadaan pyöritettyä toimintaa. Eli rakentamisen tämä kustannus on kuitenkin nyt alhaalla. Nyt kannattaisi rakentaa ja Helsingin pitäisi se mahdollistaa. Lyhyen yhteenvetona. Suurin ongelma on tämä, mihin Jussi jo viittasi, avoimuus. Ja me ollaan menty viime vuosina siihen suuntaan, että Heka on pannut luukut kiinni. He eivät anna mitään tietoa. Jos joku asukasaktiivi tai asukasvuokralainen haluaa tietoa, niin sitä pitää etsiä kissojen ja koirien kanssa nykimällä nykiä. Sitä tietoa ei enää anneta. Ja ratkaisumalli, tähän on henkilövaihdoksia. Mulla ei ole suoranaista ratkaisumallia tähän. Eniten mua harmittaa se, että ruohonjuuritasolta, sieltä mistä kaikki pitäisi lähteä, talotoimikunnat, vuokralaistoimikunnat, niin kun näitä yritetään hapettaa
niin tämä trendi on erittäin huono. Ja suoranaista ratkaisumallia mulla ei ole. Okei, sä mainitsit, että jos saataisiin 30% ihmistä aktivoitua. Se on ehkä edes 20, mutta sekin on ehkä sellaista vähän utopiaa tässä vaiheessa. Tilastot kyllä puhuu sen puolesta, että olisiko sitten niin, että valtaosa ihmisistä ei vaan välitä. Että minä asun tässä ja maksan sen, mitä maksan, mutta jonkunnäköistä tuuletusta kaivattaisiin. Kiitos todella paljon panelistille ja tärkeällä asian juurella ollaan ja toivottavasti tämä edes vähän avasi silmiä ja halua tehdä asioita, halua olla mukana ja tuoda tätä muutosta ja tätä tietoisuutta ensinnäkin muillekin, koska yksin ei olla mitään, vaan yhdessä ollaan edelleen enemmän. Kiitos oikein paljon. Kiitos.